sen ei ollut tarkoitus olla mikään niinku dissaus tai mitään. Ehkä se vähän oli, on se nyt vähän tommonen, tiiäksä, epäreilu sanoa tollasesta äijästä vaan niinku, että sä oot käpy tai sitä. Niin. On toi vähän epäreilua, mut se vaan tuli ja se jäi siihen biisiin ja mä oon ajatellut siitä, tiiäks mitään, että se niinku Lassi Kulman ikinä näkis sitä tai mitään. Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Tänään pitkästä aikaa tätä mun aallonkohdassa sarjaa. Mä olin tämmöisellä pienellä kesätauolla, kun oli toi festivaali season ja nytten aloitetaan uusi kausi, vaikka ei tässä kyllä mitään semmosia kausia, tiedätkö, on ollut mulla mitään, että tuotantokausi 1 ja 2. Mutta kuitenkin, ja tänään mulla on tällä haastattelussa TikTokissa nytten paljon popannut viime aikoina ja miljoonia viewsseja saanut siellä ja biisikin on nytten tuolla Spotifyn top-listoilla, se on 24 siellä tällä hetkellä. Ja iso hypeä TikTokissa saanut koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna se soida. Mikä veininki, hä? Ei tässä mitään, ihan hyvä fiilis. Täällä on hyvä olla Osmon kanssa kavaa. Todellakin, meininki. Kova meininki päällä ja niin, lähdetään tekemään vähän haastista, vähän tällaista. Todellakin, kyllä. Tätä on odotettu, eiks niin? Kaikki on halunnut tämän. Todellakin. Ja siis tää on hauska, kun päästään tähän tarinaan vielä vähän myöhemmin enemmän, mutta mehän ollaan puhuttu nyt noin pari vuotta tässä silleen vähän on and off, että joo. Me ollaan tietty toisemme jo silleen pari vuotta tässä näin. Ja puhutaan siitä kohta vähän enemmän, että miksi ihmeessä me ollaan oltu niin kuin linkeissä. Tää on haippi, mitä sä oot saanut nyt TikTokissa viimeisen parin viikon aikana. Tää on ollut ihan sairasta. Sulla on niin kuin videoillakin, tai siis videoita tehty tuohon soundiin joku yli 10 000 ja tiedätkö, silleen niin kuin ihan himmeä meininki nytten. Tiedätkö, kaikki isot artistit on co-signannut sut, postaillut susta, kaikki on silleen, että koira on Suomi-rapin pelastaja, tiedätkö, seuraava iso nimi. Miten se oikein nyt tuntuu silleen oikeasti? No jos nyt ollaan silleen ihan rehellisiä, niin ne numerot ei silleen ole niin kuin, se oli siistiä. Mut mä sanoin tuossa aikaisemminkin yhdelle toiselle tyypille, että se kun mulla tuli niinku eka 1 000 niinku kuunteluita SoundCloudissa joskus 2018 tai jotain, niin musta tuntuu, että mä olin silloin enemmän hypeissä siitä, kuin mitä mä oon nyt tästä, niinku, että 200K striimejä viikossa Spotifyssa. Niin mä oon enemmän ehkä ollut silloin hypeissä siitä, mitä mä oon tästä, että kun on tehnyt silleen esimerkiksi pitkään tätäkin, niin se numerot, ne ei ole enää silleen se sama. Et sillä ei ole niinku mitään väliä, että kuinka paljon se on. Että se on aina vaan silleen, no joo, mutta voisi olla enemmän. Niin, kyllä. Se ei tunnu ikinä silleen miltään, mutta se, että niinku, no isommat artistit on, tiedätkö, niinku, mä kuuntelen kuitenkin IBEä jonkun verran ja totta kai me nyt kaikki nyt tietää Kledoksen ja niin onhan se nyt ihan älytön, että ne on tehnyt niitä videoita noihin. Ja oli se tosi siistiä katsoa niitä silloin, kun ne tuli just kun Fabe teki ne ekat TikTokit, mä olin sit niinku mitä vittua, että ja sit totta kai iso juttu oli varmaan se, kun Elastinen oli siinä TikTokissa. Se oli ihan sairas. Mä katsoin sit, mitä vittua. Ja mä näytin sen mun äitillekin sen TikTokin heti, että mitä katsoin nyt vittua. Toi on Elastinen. Se on kuitenkin sen biisin, sille, varsinkin sen TikTok-hypin, ehkä isoin juttu se, että Elastinen anna sen soida näin. Kyllä se siinä on. Niin sit silleen, kun se kuitenkin kuuluu siihen soundiin ja se on niinku toinen laini koko biisistä. Ja sit kun se on niinku selkeästi kuullut sen ja niin kuin tehnyt vielä videon siitä tai Ares teki sen videon, niin on se varmasti ihan sairaan siistiä, että hauska juttu. Ja varsinkin sit vielä sanoit siitä itse asiassa ennen kuvaustakin, että joo, mä istun tässä samalla sohvalla, missä IBE, tiedätkö? Että sä oot niin kuin silleen fiilannut IBEkin ja näin ja näin edespäin, niin sit se on tehnyt videon ja kommentoi vielä, että bars ja joo, se oli kyllä ihan älytön, kun se tuli se, se taisi olla itse eka niin kuin juttu, että IBE kommentoi sen barsia ja mä olisin, ei vittu. Ja sä olit, I'm so drunk right now, tai jotain kommentti siihen. Ibe, I'm so drunk right now. Se on se, eikö se ole se Drake-juttu, että Drake, I'm so drunk right now. Joku pisti Drakeille DM-viestiä, se oli joku semmoinen läppäjuttu. Ai jaa, okei, niin. Mun mielestä se tuli siitä, mutta mä pistin vaan, Ibe, I'm so drunk right now. Mun mielestä mä oon pistänyt sille DM-skin joskus tolleen. Okay. Ihan vaan randomisti, koska en mä tiedä, mä vaan trollaan aika paljon tolleen. Ai jaa, kyllä vitu semmoinen meemi äiti, että mä näen sun TikTokitkin, siellä on täynnä kaikkia meemejä. Esimerkiksi se videokin, että haluatteko sä studioesittelyn, niin sekin on siinä kyllä joku meemi taustalla. Ja sun niinku videot on tommosia meemihkö semmosia niinku editoinnin kautta ja niinku yleinen toi niinku ulosanti ja kaikki toi niinku, onhan semmoista aika hupsukasta. Plus vielä toi biisi juttu, sekin menee semmoiselle tietyllä rajalla, että
että onko se niinku meemimusaa vai oikeasti vitu hyvää musaa. Mä meinaan sillä, koska siellä on kuitenkin semmosia meemibarsseja, mutta sit kuitenkin se kuulostaa vitu hyvältä, kun yleisesti jos me verrataan toisiin tai silleen niinku meemiartisteihin, niin yleensä ne on vaan hauskoja, mutta kuulostaa vitun paskalta ja niissä on paskoja biittejä. Mä en halua droppaa mitään nimiä, mutta sä tiedät kyllä varmasti mitä mä meinaan. Kyllä mä tiedän mitä sä meinaat. Kaikki nämä meemiräppärit tai melkein kaikki, niillä on hauskoja juttuja, mutta ne kuulostaa paskalta. Ja sä kuulostat hyvältä. Tiedätkö, sulla on oikeasti, että sä kuulostat niinku niissä oikeasti hyvältäkin. Ja hyvä biittiselekto, selektio. Tai silleen, että niinku siellä on niinku meininkiä. Siis mä kyllä tiedän mitä sä tarkoitat. Että Kirdas, kun se reagoi siihen biisiin striimillä, niin tota, se sanoi ihan samaa, että silleen, kun se kuunteli sen, niin se oli silleen, että joo, että tää on niinku hyvällä tavalla tehty läpäl biisi. Niin just tota mä meinaan, joo. Että se on niinku hauska, mutta se niinku on silleen, että se menee, tiedäkö, silleen. Ja vaikka en mä nyt tiedä, onko se mun mielestä niin, niinku mitenkään superhyvä biisi tai mitään, mut humble. En mä tiedä, se on ok. Mut siis kuitenkin silleen, että en mä nyt niinku, esimerkiksi se biitti, niin en mä silleen fiilannut sitä, kun mä tein sen. Oikeesti? Joo, en. Siis mä ajattelin, että se on vähän mid tai silleen, että ei se ollut mitenkään erikoinen biitti tai mitään. Mut sit kun mä rekkasin siihen sen ekan, tai mä niinku vaan päätin, että mä nyt käytän tätä johonkin tämmöseen meemijuttuun, että heitetään joku paska vitsi ja tälleen, kun mä olin aikaisemmin tehnyt pari semmoista TikTokia, missä mä heitin just jotain paskaläppää, niin kuin just jossakin joku vitu Detroit Energy Beat tehty. Just sellainen Rio de Young. Rio type beat, just Energyn YouTube-kanavalta vaan suoraan nyysitty ja pistetty soimaan. Heitä just, en tiedä, onko sä nähnyt sitä TikTokia, missä mä sanon silleen, että viimeksi rakastuin Korin Korelonin perseessä. Onko sä nähnyt sitä? Tää ei kuule sitä, mutta katsojille. Se oli se boom, se semmonen dramatic boom. Ai se vain boom-efekti. Mut joo, niin jatka vaan. Joo, niin mä oon siis tehnyt sellaisia niinku TikTok-videoita vaan aikaisemminkin, missä mä heitän jotain paskaa läppää johonkin, tiedätkö se 16 baariin ja... Sitten mä vaan tein semmoisen videon ja sitten se video lähti. Mut miksi sä päätit julkaista nyt sitten tämän käpybiisin, että niinku, et vastaavallainen tämmönen meemi ja sitten laitat sen niinku Spotify-hinkin ja kaikki. Oliko se niinku se yleisön antama niinku hype ja positiivinen palaute vai mikä oli sitten se, että sä olit sille, hei mä pistän tämän nyt Spotifyhin? No se oli se tractioni, että kun sitä käytännössä kun se lähti silleen heti ekana päivänä, kun mä julkaisin sen TikTokin. Ja sitten porukka kysyi niinku, että Milloin Spotify? Ja se, mä ajattelin tietenkin, että kun nyt kun se räjähti, mä sitten ei vittu, että nyt sinne tulee tekstä joku 3000 kommenttia. Se on niinku, tekstä VT0913V laittaa, että this is fire on mute. This is so fire on mute. Mutta rehellisesti noita ei näy sulla ihan hirveästi ainakaan. Se on niinku hauska, kun niinku, otetaan nyt esimerkkinä ihan sama kuka vaan niinku, suomalainen iso artisti, niin siellä on anyway... aina vähän niitä kommentteja. Niin on. Silleen ihan sama, onko se niinku JVG tai joku Kledos tai kuka vaan niinku tommonen iso nimi. Aina siellä on vähän edes niitä kommentteja. Niin se on joku Jonne. Mutta sulla on pelkästään sitä, että koira on vittu suomirapin messias. Koira jotain, season. Niin jotain tollaista. Jotain tollaista. Joo. Siis, hauska. Mä en kyllä itsekään taju sitä. Et ehkä siinä on joku teikka semmonen. Mä puhuin tätä mun tuota Fajan kanssa. Et siinä on jotain sellaista niinku, kun mun Fajakin tykkäs siitä biisistä. Ja se oli silleen, että tää oli niinku oikeesti hyvä, että kun mä olin, en ollut sen mielessä, se oli hyvä niinku tolleen vaan. Yleensä se sanoo, tiiäksä, se ymmärtää kyllä, että niinku, miksi mun biisit on hyviä. Niinku, miksi joku kuuntelisi sitä, mutta se itse kuuntelisi sitä. Mutta se sanoi, että tää oli niinku semmonen eka kerta, että niinku oikeesti oli semmonen biisi, että hänkin voisi ehkä kuunnella sitä. Musta tuntuu, että siinä on joku semmonen, niinku, että se on tarpeeksi läpällä ja itseironinen, että niinku, jengi ei kaikki niinku mopojonnetkaan ei sano siitä sillä lailla, että vittu studiot kii, tiiäksä? Siinä on varmaan just se, tuohon isäkommenttiin tuli mieleen varmaan se, että kun tämmöisillä vanhemmilla ihmisillä puhutaan niinku 40-50-vuotiaista, niin ainakin niinku mun lähipiirissä niille niinku musiikissa tärkeintä on ne sanat. Että niille niinku ne kuuntelee jotain Bon Jovia on silleen niinku love is jotain, tiiätsä? Koska ne on silleen, että mä haluan kuulla näitä sanoja tiettyjä. Ja kun monet kommentoivat sitä trapissa niinku
lyriikkaa jotenkin vittu pelkkää vaan tai helyä ja koruja. Joo. Ja aissia, niin varmaan siksi myös sun faija tykkäs siitä, koska silleen siinä on niitä hauskoja juttuja, mihin se pystyy niinku silleen nauramaan, koska jos olisi ollut vaan silleen, joo, jengi tekee häflä, bashaal, tiedätkö, se on silleen, mitä sä edes puhut, tiedätkö, mä en ymmärrä. Mutta kun siinä on jotain tollasia niinku oikeasti perusjuttuja. Niin, tommosia perusjuttuja, niin varmasti se on iso. Ja sit kun siinä se kans sanoi, niinku, että siinä on uutta ja vanhaa silleen sekaisin, että kun siinä on just se Elastinen, niin kyllä nyt vittu kaikki tietää, kuka on Elastinen. Niin. Ne voi olla silleen, hei, mä tiedän tämän jutun. Mä tiedän tämän Anna sen soida -biisin. Tai sehän on Anna soida se biisi. Mut kuitenkin niin, ne tietää niinku sen lainin silleen. Niin. Kyllä. Se on ehkä miksi se niinku on silleen, että on tullut vähemmän tieks just semmosia vitun, älkää päästäkö tätä enää ikinä studioille kommentteja. Niin, kyllä. Alussa muuten kysyi muuten, tää palataan vähän ajassa ehkä taaksepäin tähän päivään ja aamuun. Tai aamupäivää. Sä oot tullut Helsinkiin. Sä et oo täältä kuitenkaan kotosi. En ole. Mitä sä oot oikein tehnyt nyt tällä sun Helsingin päiväreissulla? Mitä sä teet tässä? Tai mitä sä oot tällä hetkellä duunaa? Tää on muuten hauska myös muuten vielä, kun mä eilen kohdasin äijällä, että hei, pitäisikö tehdä haastattelua. Joo. Ja sit tää niinku tuli silleen, että sä et oo käynyt hirveän usein Helsingissä kuulemma tänä vuonna ja silleen yleisesti koskaan, niin oli hyvä, että nyt pääsit tänne. Ja... Joo, mä tulin käytännössä niinku... No mä heräsin aamulla, tiiäksä, normi setti 8.30 tai jotain. Mä itse asiassa heräsin niinku 7:00 ekan kerran. Ja sit mä en jaksanut nousta sängystä, niin sit mä vaan, tiiäksä, pistin herätyksen uudestaan. Ja... Joo, perus. Torkkuu. Joo, sit vittu mä vedin sinne, tiiäksä, 8.45 asti ehkä. Makasin sängyssä ja sitten katoin, että no nyt vittu on pakko nousta, että mä en oo pakannut mitään mukaan ja mä oon menossa niinku Helsinkiin. Ja... Sitten mä katsoin bussiin 9.20 lähteä ja joo, menin bussilla keskustaan, otin siitä junaan. Mä asun siis Tampereella, jos joku ei nyt sitä vielä tajunnut tai sanoinko mä edes, en mä tiedä. Mut kuitenkin mä asun Tampereella. Mä otin junan, kävin itse asiassa Mäkkärissä aamulla safkaamassa. En syönyt mitään aamupalaa himassa, niin mä kävin hakemaan Mäkkäristä Big Mac-aterian. Mä oon aika kova Mäkin kuluttaja. Niin, joo. Aika semmoista vähän muutama kerta viikosta, ehkä meininkin. Joo. Sitten mä otin junan siitä. R-juna, lähijuna vai mikä se on, ja tulin sitten tänne Helsinkiin. Oli muuten ihan vitun perseestä se junareissu, koska mun viereen istui jotain fucking mummoja. Niin mulla ei ollut niinku mitään tilaa siinä, en mä niinku vitti tiedäkö istua siinä silleen leveesti. Se olisi pitänyt mennä turistiksi. Teet tilaa, jos mä crashan, tää mun whipin tuu. Facts. Mun olisi pitänyt sanoa niille, että vittu menkää nyt tonne jonnekin, että tää on mun paikka. Siihen heittää toisaan. Oikein. Siihen teet tilaa läppää, mutta joo, jatka. Joo, kuitenkin. Toi niin Osmo juttu. Sitten mä tulin joskus 10:30 maissa ehkä tänne stadiin ja sit mulla oli tossa vähän muita tapaamisia aikaisemmin tossa. Ja... Mikä tapaaminen? Tää oli kuulemma aika leffa juttu. Tai silleen niinku ihan siistin kuulonen keissi. Se oli mä en tiedä, kuinka paljon mä nyt saan tästä sanoa, mutta mä kävin vähän... Älä sano yrityksen nimeä, mutta... Kävin tuolla vähän juttelemassa tosta Cap-biisistä ja koiran tulevaisuudesta ja menneisyydestä. Kyllä. Ja vähän kävin jubailemassa siellä. Kyllä, mutta... kyllä. Ehkä jonkun levyyhtiön kanssa. Ehkä vähän joo, niin. Ehkä vähän joo. Elikkä nyt kaikki, jotka katsoo jotain videota, jos te olette niinku levyyhtiön duunissa tälleen, olkaa niinku nopeasti yhteydessä, koska silleen, tässä on niinku pistetty verkot jo vesille, tiedätkö? Tässä on joku ottanut yhteyttä. Tai itse asiassa kakkapussit jo pistetty niinku nurmelle, että tässä tapauksessa. Et... Joo, mä en tiedä, mikä juttu tää on. Jatka vaan. Joo, okei. Okay. Äijällä oli vaan joku koiran paskapussi tuo tasku. Sitten mä olin myöhässä jo käytännössä, kun mä menin sinne jo aikaisemmin, niin kuin puoli tuntia, kun mä tulin aikaisemmin paikalle ja ne sanoi, että se on ihan okei. Okay. No siellä menikin vähän pitempään. Pentasit vähän levyyhtiön tiloissa vähän noit niiden niinku jotain juomavalikoimaa. Joo, mä kävin kaikki teks läpi ja olihan se nyt pakko, kun sai ilmaiseksi. Vähän skenettää. Joo. Heitin siellä vähän läppää, tiiäks kaikkien mä kävin näkeen siellä Ken Carsonin ja tälleen. No ei nyt oikeesti. Ken Carson? Mitä sanoit sille? Sanoitte sille. Se oli siellä tiiäks paikalla. Sanoit sille King Croissant. Kävin vähän juttelemaan.
Tämä on niin hauska juttu. Kävin jutteleen, tiedäks, Kartin ja Lonen kanssa. Kysyin, että tietääks ne Hyperpop Daily ja tälleen. Niin. Joo. Joo, sit meni vähän säätämisessä. Ennen kuin jatkat yhteyttä, kun sä tiedät sen King Croissant-videon. Se on vaan hauska video. En mä kyllä oikeesti tiedä. Etkö? Se Ken Carson, jota sä haastat, sit sä sanoit, että kun mä tulin Lontooseen, mä en enää Ken Carson, vaan mä oon King Croissant. Tai jotain. Mut joo, okei, jatko vaan. Okei, pitää katsoa toi video. Mä luulen, että äijä tietää nää jutut. Et sä oot aito meemittelijä näköjään. Mä en oo ehkä aito meemittelijä. Mä en oo ihan niin tossa opiumitus mukana. Niin. Vaikka mä niinku kuuntelen jotain niitä juttuja, mut mä en oo ihan niin mukana nois. Mä olin ennen ehkä vähän enemmän. Hyperpop Daily, tiedätkö sen IG-tilin? Sehän seurasi mua IG-stä tosi pitkään. Joo, nykyään se seuraa vain jotain kahta tyyppiä, Diddy Boppia ja jotain. Aijaa, feikkiä. Se feikki äijä, se meni Hollywoodiin. Iso L. Niin, jatkapäivästä vielä. Sä olit tapaamassa levyyhtiön meininkiä. Mitäs sieltä puhuitte? Sillä ei muuta kuin, tai miten se niin kuin meni se tapaaminen siis tarkoittaa? Puhuitte tulevaisuudesta? Me vähän puhuttiin vaan, niin kuin, että mitä mä oon tehnyt aikaisemmin ja mikä tää käypä juttu, että mistä se tuli ja... Vähän niin kuin samaa, mitä nyt tässäkin. Et se oli vaan semmoinen, että vähän niin kuin juteltiin vaan ja katsotaan, mitä tehdään. Niin. Sitten sieltä mä yritin tulla tänne. Ensin olin menossa väärään settiin kokonaan, että olin menossa Sporalla ja sitten mun pitää mennä metrolla. Sitten siellä metrossa mä menisin mennä väärään suuntaan. Sitten kun mä menin metroon, niin mä otin väärän metro ja sitten mä jouduin säätämään bussien kanssa, mutta täällä kuitenkin ollaan. Täällä ollaan, että maalainen on tullut kaupunkiin isolle kirkolle, niin... Jep, ei osaa käyttää tällaisia, vaikka Tampereella nyt kuitenkin on ne bussit niin. Ja ratikka ja vähän kaikkea, mutta... Mä olin viime viikolla Tampereella, menin vitu shokkiin, että siellä on ratikat yhtäkkiä. Joo. Me oltiin siellä, se oli se Kleroksen touri ja pakkahuoneen keikka. Että mun on pakko promoa tähän väliin, hei muuten kaikille. Kleros Aallon kuohu tulossa ensi viikolla. Käykää tsekkaa se sitten, klikkaa kanava niitä, missä on sitä videoa. Nopea promo tähän väliin, jatko sitten Kleros voi sanoa, että se on istunut samassa kohdassa kuin koira. Niin voi, ai. Big man thing. Hei, puhutaan muuten seuraavaksi Kleroksesta. Sä sanot biisilläkin, shoutouttaat sen ja jos Kleros soittaa, että sä haluat fiittiä, niin oot sä puhunut senkaan mitään? Ei. Sä on ainakin kommentoinut sun pari TikTokia. Joo, en mä puhunut sille mitään, että soita mulle. Niin. Jos tarvii fiitin, tiiätsä, niin tässä jos on se. Jos tarvit fiitin, niin soita vaan. Että älä soita keskellä yötä, mutta niinku. Mä voin antaa sen numeron sulle. Tai soitetaan sille kohta, niin otetaan meininkin haltuun. Otetaan Mä oon tulossa muutenkin sinne Kalasatamaan kohta, niin mä voin tulla. Metsä metskaa sitä, kun sulla on toi shaistikin ja kaikki. Sheffin kanssa. No mä meinasin tietysti ihan silleen muuten vaan mennä sinne, mut. Meillä on vedetty ihan läskiksi nyt. Tämä on hyvä, tämä on hauskaa, tämä on hauskaa läppäriä. Tässä on hyviä juttuja, tässä on ihan hyvä meno. Ja... Tälleen, joo, mä en meinannut silleen ketään hyökätä. Älkää ymmärtäkö siis tätä juttua väärin, mä en ole mikään real drilla tai mitään. Haluatko, että mä kerron, miksi mä käytän tätä varmaan? Kerro ihmeessä. No siis, ekaksi oli vähän niinku läppä niissä videoissa, tiedätkö, kun kaikki wannabe roadmanit käyttää näitä shaistimäskejä. Mut sit mä jätin sen takia, että mä en ehkä halua, että kun mä oon kuitenkin Aspaduunissa itse, niin mä en ehkä halua, tiedätkö, että se veeti 13V tulee silleen. Toi se äijä sieltä TikTokista. Mä en halua sitä, tiedätkö, mä en halua sitä ollenkaan, niin... Se ei vaan ehkä itselle sovi silleen mun persoonan kanssa se, että jengi tulisi vaan niinku puhuun tolleen, kun mä oon töissä. Kun mä tiedän kuitenkin, että tää on vaan niinku tämmönen biisi, että ei tää nyt välttämättä tästä lähde silti, vaikka vois lähteä niinku silleen, että mä voisin tehdä lisää musaa ja jengi tykkää, mutta kyllä mä niinku tiedostan sen, että tää on kuitenkin yksi meemibiisi ja se voi järjettää. Niin. Mä oon ennenkin niinku ollut tällaisessa tilanteessa, missä mulla on yksi biisi, joka on poppaa ja sit kyllä. Pitää niinku vaan tiedostaa se, että se saattaa jäädä tähän, niin sit jos jengi aina tietää mut siitä, että mä oon niinku se, niin eihän se ole silleen hauskaa. Tai en mä usko, että kukaan haluaa sitä, että niinku ne tiedetään yhdestä biisistä ja se niinku ura jäi siihen ja sit tiedetään siinä äijänä, joka niinku oli One Hit Wonder. tiiäksä, niin... Mikä mä sille voin. Niin, kyllä. Pitää vaan suojella vähän. Niin, oma identiteettiä. Oma identiteettiä, vaikka
kyllä nyt varmasti joku mun naama jostain ehkä joskus löytää, mutta... Niin, kyllä. Ihan varmasti kyllä. Sä sanoit ennen kuvausta, että sä et halua hirveästi puhua sun noista muista musaprojekteista, mutta mä tutustuin suhun silloin pari vuotta sitten. Mä itse asiassa katsoin eilen päivämääränkin 28. päivä elokuuta vuonna 2021. Me ollaan ollut ensimmäisen kerran niin kontakteissa. Oliko se niin kauan sitten? Joo. Se oli 21, mitä ihmettä. Mä luulen, että se oli joku 22 tai jotain. Niin kuin. Se oli just silleen... Ihan vähän sen jälkeen, kato, kun mä julkaisin sen Mospit-biisi. Ai niin, se oli sillä, joo. Joo, ja se oli 21 samalla viikolla, kun mä muutin tänne Helsinkiin. Joo. Sit sä laitoit mulle niinku biittejä, koska sä oot siis tehnyt paljon itse biittejä ja tuotantoa. Joo, ja joo. Näin edespäin, ja sä sendasit mulle meininkiin. Ja se, miten me ollaan oltu silleen kontakteissa, on se, että sä oot tehnyt mulle biisejä. Tai ainakin yhden biisin, mitä jos siis julkaistu. Joo. Ja sä et ole siis itsekään kuullut sitä. En ole kuullut sitä. Mun pitää soittaa sulle. Mutta mulla on yksi demo sun biittiin. Mä lähetin sulle sen yhden loopin. Joo. Ja mä olin silleen, että tee tästä. Kun sä laitat mulle biittipäkin, sä olit silleen, että hei, tiedätkö, mä oon tää henkilö X. Joo. Sun se toinen nimi. Että mä teen biittejä ja tässä sulle biittipäkki. Ja mä tein hypertrap soundia. Kun sä laitoit ton sanan siihen viestiin, mä olin silleen, juu, tiedätkö, tota ei ole hirveästi Suomessa, varsinkaan vaan 2021. Silloin ei ollut kyllä hirveästi porukka, ei ollut osasi niinku tehdä ollenkaan, ei tehdä. Ollenkaan tyyliin. Niin sit mä olin vaan silleen, juu, tiedätkö, joku ajan tekee Suomesta meininki. Mä olin silleen, pakko niinku kuunnella nämä biitit. Aika harvoin niitä tulee kuunneltua silleen niinku muuten. Ja kun jengi laittoi jotain Gunna type biittejä, tiedätkö, tai jotain Lil Baby type biisi, niin tiedätkö, mä oon kuullut noin 1000 kertaa siis, mun mailista. Voiko mä sanoa tähän väliin, siis tiedätkö, mulla on niinku totta kai biittimaille jengi tulee lähettää biittejä, kun mä annaisin kaikkia vaan lähettää, mulla on ihan sama. Niin vittu mä saan paljon sellaisia vitun Lil Baby type biittejä, teikö semmonen triplet flow piano, sit siinä spins 808 ja bängää vitusti. Mutta en mä pysty heittämään niihin ikinä mitään. Niin, kyllä. Älkää lähettäkö sellaisia. niin, palaa vaan tähän meidän tarinaan vielä. Niin, sit sä laitoit mulle, että hypertrappia, mä oon siellä pakko kuunnella näitä. Tässä on jotain, että tätä ei ole ennen lähetetty mulle. Ja siellä oli hullui biittejä, kuten mä vastasin sulle siitä, että nämä on hullui biittejä. Ja sit muu tuli pari viikkoa myöhemmin yksi keissi. Mä sain yhden loopi. Mä olin silleen, että mulla on tää pelkkä loopi. Mä lähetin sen yhdelle mun friendille, että mä niin tiesin jo entuudestaan. Mä laitoin sille sen, tee tästä biitti. Se ei hitannut niin kovaa, tietysti. Se ei ollut semmoista tietynlaista sitä hypertrappia, että soundista, niin sellaista, se ei klipannut tarpeeksi ne rummut, tietysti, ja tälleen. Mä olin silleen, että ai niin, tää yksi äijä lähetti ne biitit. Pystyisikö sä tehdä tästä jotain? Mä laitoin sulle viestiä, mä lähetin sulle sen loopi, teit sit biitin, ja sit mä tein siitä niinku demon ja biisi. Ja siinä on oikeesti ihan, se on ihan tuhma biisi kyllä, mutta se pitäisi riirekkaa ja tälleen, mutta se on, siinä on niinku oikeesti tosi hyvä demo. Aihio. Niin se oli kyllä tuhma meininki. Ja sit me alettiin niinku olla koodeissa sen jälkeen, sit sä oot linkailu biisejä tässä vuosien varrella. Joo, mä lähetin. Siis sen jälkeen niitä sitten jotain. Ja... Mä lähetin ne jotkut pari jotain suomenkielistä biisiä, niitä joku mitä luuri kiinniminen oli, joka on sit poistettu. Joo, siis sitä ei kyllä ole. Mä en edes, mulla ei varmaan ole sitä tiedostoakaan enää. Niin. Mut mä vastasin sulle, mä näin siellä oli semmonen linkki, missä luki luuri kii. Joo. Et se oli joku biisi, mikä olet lähettänyt. Ja sit mä oon vastannut siihen, että tää oli hyvä. Ja se oli oikeesti hyvä biisi, mä muistan, mä vastasin sulle siihen, että tää oli tuhma biisi. Taas joo, meni. Siis mä kyllä muistan sen. Mä en muista, mitä se menee se biisi. Jotenkin luuri kii. Niin, en mäkään muista enää. Kii tai jotain, en muista. Niin, en mäkään muista enää, mutta. Mä en muista sitä flowta enää, mutta joo, kyllä mä muistan siis. Mä oon lähettänyt sulle ainakin kaksi noita. Joo, muutamia. Niin, jotain suomalaisia juttuja. Joo, kyllä. Niin kuin viime parin vuoden aikana sille just heittänyt vaan sinne, että joo, kuuntele, tää on sitä hyvä. Niin. Silleen vähän miettinyt, että pitäisikö tehdä suomeksi musaa tai silleen. No ainakin nyt sä oot sitten päättänyt alkaa tekemään sitä, että joo, siis mä oon tehnyt nyt jonkun aikaa silleen. Ehkä, no tänä vuonna mä oon tehnyt niitä pari biisiä sinne SoundCloudiin, noita koirabiisejä. Ja sit se eka biisi Spotifyssa, niin sehän on Intti-biisi. Joo, Spall Honor. Spall Honor-biisi. Joo. Sotilaspoliisi, vittu. Honor-hommia. Sen ei, että tulee tähän joku crazy sound effekti. Mä muistan, että kun mulla on tää kesätauko, mä muistan enää ulkoa tätä järjestystä, kun mä en oo tehnyt pitkään aikaa. Sä et kuule tätäkään. Se ei aittaa mitään. Mä tiesin, kun mä katson sen video, että mikä se oli. Mitähän mun piti siitä sanoa? Se oli se eka biisi, minkä mä tein sen Intissä, se oli Intti-biisi, ja ne tykkäs siitä, niin mä julkaisin sen Spotifyhin. Ja... Siitähän tulee toi nimikin.
kun Spollet on koiria, niin sitten mä pistin niin nimeksi koiria. Ja sitten kun mulla oli jo toi Spotify-tili, niin mä en jaksanut, kun mulla on DistroKidissa vaan kaksi niitä niin artisteja, mitä voi käyttää. Mm. Totta kai mä voisin tehdä niitä ihan loputtomia yhdellä toisella metodilla, mutta sitten mä halusin, että mä käytäisin sitä samaa tiliä. Niin, se on helpompi, se on mun kaksi biisiä jo valmiiksi, miksei. Niin, sitten mä vaan vaihoin sen nimen niin siihen koiraan. Et, kun sehän oli siis alun perin se TikTok oli sillä nimellä, millä mä teen niinku muuta musaa. Joo, ja sitten mä vaihoin sen TikTokin vaan. Mä vaihoin kaikki noin vaan niinku userit, tiedäkö, koira userit. Joo, rebranding todellakin. Se oli tommonen helppo, nopea, kyllä. Helpompi kuin tehdä uudestaan kaikki. Et. Mä lasken ihan vähän tota mikkiä vaan tosta. Että joo, kuuluu varmasti. Ja mä en tiedä, ei se ole vaan naaman tietä, joo. Ei se varmaan. Kuinka paljon sä haluat kertoa noista muista projekteista, noista niinku, mitä sä niinku muuta teet tällä hetkellä, noita omia biittejä? Sä teet myös musiikkia toisella nimellä. Joo, siis. Että sä laulat siis englanniksi. Totta ei mikään liikki, mutta silleen kuitenkin. Ei se, ei, toi ei ole siis paha. Totta kai se nyt löytää nyt ihan helposti, siis jos vähän etsii, jos niinku yhtään yrittää. Varmaan jos menee TikTok-kommentteihin, niin sieltä löytyy se nimi. Mä vaan haluan pitää sen muka semmosena mysteerinä. Tää joo. Yrittää olla mysteerimies. Trying to be Carti with. He trying to be Carti with. Kohta mä teen silleen, että mä poistan ne kaikki videot sieltä TikTokista ja pistän profiilikuvaksen stock Instagramissa. Niin, joo. Sitten mä postaan jonkun random kuvan vaan Instagramiin ja sit siinä joo. Puhelimesta maassa, missä on rööki ja joo. Sitten se jengi alkaa piirtää jotain kolmioita siihen. Joo, kaikkea. Bro thinkii Cartista. Mä en droppaa vittu 3 vuoteen mitään. Silti kaikki on silleen, että tää on se yksi äijä, joka yritti pelastaa tämän. Tai aloitti niinku pelastuksen, mutta ei vienyt loppuun sitä. Ja joo, ei vetänyt ikinä loppuun. Sen. Ei koskaan, se olisi voinut pelastaa, tiiäks, Suomi Rap Game, mutta se ei tehnyt sitä. Mut niin kuinka sä oot kertonut noista muista projekteista, mitä sä niinku teet niinku just silleen biittejä ja musiikkia just silleen englanniksi ja näin, niin kuinka sä haluat avaa niitä projekteja? No siis mä teen toisella nimellä englanniksi musiikkia, joka on enemmän ehkä sellaista hyperpop digicore-systeemiä, vähän niinku mitä nyt artisteja mä heittäisin. Ei varmaan kukaan edes tiedä. Pitusti glitchejä ja kaikkea niissä tällaisia. Joissakin biiseissä. Sellaisia. Niin. Joissakin biiseissä ehkä joo. Korkea pitchiä. Joo, nopeutettu. Ääni on, joo. Biisit on nopeutettu. Joo. Ennen oli vähän enemmän nopeutettu, nykyään vähän vähemmän. Joo. Semmoista settiä. Ehkä mitä lähimpiä niinku sellaisia ehkä kavereita siinä hommassa, niin Black Winter Wells ja Blixti ja Mental. Jotkut tietää siellä katsojista, niin tietäjät tietää nämä nimet, mutta sellaista porukkaa. Sitten mä oon tehnyt tosi paljon kaikkea erilaista musaa silleen, että mulla on just niinku Ambient Tapeä 2. Okei. Okay. Niinku EP:itä ja... Äijä ihan aitiona. Siellähän on kans semmonen ambient, joo, hauska. Mulla on pari sellaista teippiä, niinku sellaista pianomusaa, niinku semmoista vitun meditaatio-settiä. Niin, joo. Sitten mulla on, mä just droppasin sillä niinku kuukausi-kaksi sitten niinku sellaisen vähän enemmän. Se oli vähän niinku semmonen, mulla on ihan niinku vitusti SoundCloudissa käyttäjiä. Mulla on varmaan joku 20 niinku käyttäjää, missä on joku 1-2 biisiä ja sit niinku ei ikinä mitään muuta. Niin se oli vähän niinku semmonen tribute. Mä tein semmosen EP, missä oli sieltä otettuja biisiä, sit mä niinku tein ne loppuun. Otin ehkä pari featurea mukaan, sitten semmoisen EP, lyhyen EP:n siitä. Ja sitten, mulla on tulossa sinne käyttäjälle sellainen Boom Bap EP, missä mulla on niinku, niitä biisejä on pitchattu ihan vitusti, ne on ihan vitun kompressoituja. Sellaisia ihan, tiedätkö, niinku tappiin kompressoituja, ihan hirveän kuulosia. Niin sellainen on tulossa. Sitten mulla on tulossa indie rock lo-fi projekti. Mä teen vähän kaikkea. Siellä. Aikamoinen kirjo. Löytyy kuitenkin tota koirajuttua, suomeksi tämmöstä hauskaa räppiä, tämmöstä tosi uudella soundilla ja sit niinku indie rockia. Niinku, aika niinku, mikä se on niinku, laaja se kirjo siis toisin sanoen. Joo, kyllä mä teen aika paljon kaikkea erilaista ja aina ollut silleen, että mulla on yksi dubstep-biisikin siellä vitun käyttäjällä. Okei, aikamoista. Kaikkea on tullut vähän tehtyä tossa, että ehkä jos mä niinku itsestäni sanoisin, jos että musassa, missä mä oon hyvä, niin mä teen vähän kaikkea ja mä niinku oikeesti oon kiinnostunut kaikista niinku kaikenlaisesta musasta. Et mä en hirveästi, mulla ei hirveästi ole sellaista musaa niinku genreä tai mitään, mistä mä en tykkää.
paitsi TikTok, Drift Funkki vituttaa mua niinku enemmän kuin mikään. Se on ne Sigma-musa. Niin, se on ne Sigma-musa vituttaa mua. Siis sä et ymmärrä oikeesti, kun mä oon tiiäks kuunnellut just jotain brasilialaisia underground funkki-artisteja, jotka tekee semmoset jatsifunkkiä, tiiäks, sellaista niinku aitoa funkkiä. Niin. Tuosta niin, driftimusaa just niin. Just sellaista driftimusaa. Mä niinku kuuntelin niitä brasilialaisia sellaisia, ne oli mun kavereita tosi pitkään. Mm. Niinku. Mä en hirveästi puhu niille enää, niin ne kyllä tekee ihan eri juttuja nykyään. Ne tekee teks plug and be juttuja. Joo. Mä olin niitten yhdeks kollektivessakin niin jonkun aikaa. Mä tein niitä pari biisiä sinne. Mutta tota, mä kuuntelin tosi paljon sellaista, niin sit mä rupes vituttaa ihan älyttömästi, kun toi driftifunkki niinku poppas TikTokissa. Nykyään se on niinku, jos joku sanoo, että ne kuuntelee funkkiä, niin ei ne tarkoita sitä, että ne kuuntelee semmoista hyvää funkkiä, vaan ne kuuntelee niin, semmoista pom, niin, semmoista pom, pom, tyn, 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 tyn. Tää biitti tässä biisissä on aika tämmönen niinku freestyle kolmosen niinku tosi sen kaltainen. Joo. Että se alkaa siellä samalla semmoisella, niin kuin mä en tiedä mikä se termi, mutta vähän niin kuin silleen semmoisella, että se temporaisissa, tulee niin kuin silleen, tai siis siinä on niin kuin automoitu se biitin tempo sillä niin, ylöspäin. Niin, se joo, tulee silleen vähän niin kuin DJ spinnaisi sitä tai jotenkin ja näin edespäin. Ja sitten se niin kuin muutenkin ne soundit on silleen suht samantyylisiä ja näin edespäin, niin minkä takia sä päädyit tekemään, oliko se joku niin kuin silleen suunniteltu juttu, että tää on vähän niin kuin joku freestyle? Ei, se oli ihan vahinko siis. Mä tein vaan jotain glow beattejä. Jos joku tietää sellaisen uuden räppärin kuin Molly Santana, se on semmoinen jenkeissä sellainen tota, se on semmoinen uusi niin kuin muija räppäri, se on tosi hyvä oikeasti, kannattaa mennä kuuntelemaan. Tulee nouseen tässä kohta, watch me. Mut mun kaverilla, ruotsalaisella kaverilla oli sen biitti e-mailista, se sanoi, että tehdään niin kuin glow biittejä sillä. Ja toi oli vaan yksi biiteistä, minkä mä niin kuin tein. Ja se oli silleen, mä vaan niin kuin ajattelin, että voit tehdä tämmösen niinku temporaisin tähän. En mä ajatellut siis Ken Carsonin Freestyle 3, kun mä tein sen tai mitään. Se oli semmoinen vähän niinku vahinko, että se kuulostaa niinku käytännössä siltä vitun biitiltä. Vaikka se ei oo niinku, ei se nyt oo silleen se samanlainen, mut no on se aika samanlainen kuitenkin. No onhan se nyt ihan Onhan se nyt aika samanlainen, mut se oli vahinko siis semmoista. Ei se nyt ihan remake oo, mutta niinku aika lähellä. Samantyylinen niin. Se on, en ihmettäis vaikka se ois samassa key ranges kuin sekin on. Et. Mut kyllä se on totta kai on, se on samanlainen, mut ei se ole sama biitti. Enkä mä tehnyt sitä tahalleen samanlaiseksi. Et mä vaan ajattelin, että tää voisi olla hyvä intro tähän. Kuulostaa hyvältä tälleen. Se kuulostaa, toi kuulostaa niinku hyvältä. Joo, se joo, intro. Siis se on niinku, on, toimii siinä biisissä mun mielestä hyvin. Ja muutenkin toi intro niinku tommosessa glow beatissä mun mielestä toimii ihan jees. Mä vaan niinku tein jotain ja sori nyt niille kaikille tota TikTokissa, jotka sanoo, että mä oon Ken Carson kopio, kun mä tein sen biitin silleen, mut sori. Se oli vahinko. Niin, kyllä, ei ollut kyllä tarkoitus suututtaa teitä. Niin, kyllä. Sä olet katsoa sen keikkaakin Blockfesteillä. Joo, olin. Se oli kyllä ihan hullu keikka. Et Ken Carson, en mä silleen kuuntele sitä himasti ehkä, mutta niin, vittu niin, se on niin, kova niin, livenä siis. On. Se niinku ihan erilaiset käydä katsoa tämän kartia livenä, kun kuulee himas sillä lailla. On. Ja itse kuuntelen siis aika paljon Ken Carsonia ja joo, just niinku aika pitkäänkin silleen pari vuotta kuunnellut sitä ja oli tosi siisti käydä katsoa sen Blockfest-keikkaa ja se oli ihan niin kuin mun lemppari siellä Blockfestillä tänä vuonna. Joo, se oli kyllä ihan hullu keikka. Vaikka Ken Carson, se kesti, oliko se joku 35 minuuttia se keikka kokonaisuudessaan, niin mulla meni joku 15 minuuttia siitä alusta suunnilleen pois, että mä olin jossain muualla pyörimässä, että se vähän harmittaa, mutta silti vaikka mä pääsin näkemään vaan puolet keikasta, niin se jää jotenkin mulla silti eniten mieleen, että kun se on eka kerta, kun mä oon sen niin kuin nähnyt ja siellä oli hullut moshpitit ja näin edespäin, tykkäsin tosi paljon ja vlogissakin pääsette näkemään kontsaa siitä, jos haluatte käydä tsekkaamassa sitten tämän videon jälkeen tietenkin. Sitten mennä kattoo. Älkää vielä, katsokaa tämän ensin loppuun asti. Mutta tota, seuraava juttu tota, on tällainen, että tuntuu tällä hetkellä, että kaikki rakastaa koiraa. Että sä, silleen, kommentit on täynnä, että niinku just sitä Suomen rävin pelastaa juttuja näin edespäin. Mutta yksi tyyppi ei rakastanut sua pari vuotta sitten. Sulla on ollut vähän biiffiä yhden tamperelaisen tuottajan kanssa. Kenen kanssa? No, sulla on ollut vähän biifiä. Nykyään se on, te olette frendejä ja te niinku hengailette ja pelaatte vähän pelejä yhdessä. Häh? Nyt mä oon ihan pihalla tästä. Mä kirjoitan sen nimen tohon. Aa, vittu. Biifiä. Missä välissä meillä oli biifiä? Aa, no nyt se rupas sen nimen. No, mä sain kuulla vähän, että teillä on kuulemma jotain biiffiä. Sanoksi se silleen?
ei se vaan joku toinen liikkaa ja sun ympäriltä. Mitä? Ei voi olla. Ei ku, no, kyllä mä muistan semmoisen keissin, että mä trollasin sitä siis IG-livessä. Niin joku tommonen ehkä. Okei, jos sä tarkoitat tota juttua. Ehkä mulle vaan sanottiin, että teillä on ollut beefiä. Joo, siis mä trollasin sitä tota IG-livessä. IG-livessä trollasin sitä vähän liian pitkään ja sit tota se niinku vähän suuttu siitä, mutta... Olikohan toi sit se juttu? En mä tiedä. Se oli varmaan ehkä toi juttu. Mä en oo kuullut tosta, mä oon vaan, tiedätkö, nehnyt mun Artbar duunia, tiedätkö, niin. Joo, joo, älä pistä tota... Älä pistä, kun mä sanoin sen nimen tossa. Joo, mä blurraan se, okei. Mut siis sillä äijälle, niin mä oon tosi pahoillaan, että mä tein sillä lailla. Mä olin vähän noloteini. Niin, okei. Siis mä trollasin sitä IG-livestä. Kerro, mikä se niinku tilanne oli. Mitä se niinku oli tahtu? Joku semmonen, että mä sanoin, niinku, että niinku nuoret hyperpop-äijät menee ylös, että vanhat biittituottajat jää jälkeen tai jotain tommoista sanoin sinne niinku puoliksi läpällä. Mm. Se pikkasen tosissaan, niinku silleen läpällä. Niin. Sitten se vaan niinku vähän ehkä suuttu siitä. Niin. Kyllä mä ymmärrän kuitenkin, kun joku vittuilee sulle, että niinku haista vittu. Et. Eli jotain luurankoja, kato, on kaapissa, mitä mä tuon niinku ylös sieltä tai ulos ja nyt sut canceloidaan. Et kaikki niinku rakasti sua, nyt kukaan ei enää fiilaa sua tämän jälkeen. Nyt, et sä oot aiheuttanut riitaa rap-piireissä. Että. Joo, nyt se tota tulee ja se... Se cancel vaihtee, että kun sä oot just päässyt pinnalle, niin mä tuon sut alas sieltä ja vien sut pois. Nyt se tapahtuu, totta kai. No jos tää ei ollut niin hyvä Nardbar, mulla on yksi toinenkin täällä. Tsekkaapa tää kuva. Eikä mulla on sulla tässä joku ihan hirveä, ei jumalauta, mikä tää on. Ai saakeli. Kerro tästä kuvasta, mikä on tää on. Tuota noin. Sä oot coding guns. Mistä sä oot taas saanut, ei jumalauta. No, tämmöstä tää on, tiedätkö, välillä. Onks mä lähettänyt ton sulle tai ei, mä saan nää, mulla on liikkereet ympärillä. Ei jumalauta. Toi oli Intistä kuva. Siinä on siis musta kuva, missä mä oon kahden rynkyn kaa tälleen näin. Ja tota, meillä oli joku harjoitus. Ja siis toi on vielä vähän tota wildimpi kuva, kun siinä on kaksi rynkkyä ja ne on tuvassa. Niin. Toi on aika crazy kuva, jos miettii silleen, että eihän rynkkyä saa viedä tupaan, niin... Ei, mutta eikö se mene jotenkin niin, että lipas pitää jättää pois, ja jos on pakko niinku käydä siellä? Ei, meillä oli ainakin silleen, että se oli niinku, että sitä ei viedä sinne. Että se jätetään siihen tota, telineeseen aina. Niin, mitä se jättää jo telineeseen ja sitten sanoa sille, mikä se on se päivystäjälle, ilmoittaa se. Ja joo, meillä oli ainakin tosi tiukkaa se, että sitä ei viedä sinne. Mutta meillä oli tota sellainen koulutus, missä me harjoiteltiin sisällä, niinku TRA-ta harjoiteltiin taistelun rakennetulla alueella. Sitten niin. Otettiin tuo kuva, meillä oli tauko siinä hetken aikaa, niin pakkaa se nyt oli ottaa yksi tommoinen. Joo. Pitää blurraa tuohon videoon, että mä en tiedä saako Tubessa ja TikTokissa näyttää tuota kuvaa niin kuin silleen, että... Tuota mä en halua mitään PV-ltä, mitään keissiä ainakaan. Että niin, no mutta ei kukaan tiedä, kuka tää ei ole. Sillä on maski päässä, niin sä oot kyl, joo. Ei kukaan tiedä. Okei, mennään nyt, jatketaan vielä kolmas tähän perään heti. Kerro sun Japanin reissusta, kun sä oot ollut 5 vuotta ja sä oot siellä 3 kuukautta. Ei vittu tästä. Sä oot kyllä kaivannut näitä oikeasti jostain. Onko sä mennyt kysyä mun mutsilta näitä juttuja tai jotain? Mä en oo mikään snitch. Mut niin, kerro. Selvä, sieltä tuli vähän sellaista juttua. No mä olin tota... Mun äiti oli tosiaan siellä niinku 3 kuukautta työmatkalla, niin tota mä asuin käytännössä siellä sen aikaa. Se oli vähän semmoinen pidempi loma, annas. Se oli kyllä hyvä reissu. Mä muistan siitä tosi paljon, vaikka mä olin vaan 5V. Joo. Että tota... Se on varmasti semmoinen keissi kuitenkin, mikä on tosi vaikuttava, jää mieleen. Sä oot toiselle puolelle maailmaa jää, kaikkea, joo. Sä oot niin pitkä aikaa lentokoneessa kaikkea ja niin erilainen kulttuuri ja näin. Joo, se oli kyllä, mä muistan siis niinku tosi paljon sieltä reissusta. Et vaikka mä olin 5 vaan ja nyt mä oon 20, niin se on niinku, siinä on 15 vuotta kuitenkin välissä. Mä silti muistan niinku tosi paljon ja tosi tarkkaan sieltä juttui. Joo, mä olin siellä tota, minä, mun mummo ja äiti oltiin siellä 3 kuukautta ja tota... Sieltä on ehkä jäänyt kaikkia tota vaikutteita, että just fiilaan animea ja tällaista. Niin kuin mä just mietin, kun sieltä on varmaan jäänyt sitten ehkä. Toi tääkin juttukin, mitä mä sanottiin alussa, sun paljon noissa videoissa, postauksissa on ollut tommosia niin kuin Japanin anime-juttuja ja kaikkea. Niin varmasti ne on jäänyt sellaiseen tietynlaiseen
alitajuntaan, että sit vanhemmalla iällä silleen, sä muistat noita juttuja, että mä näin tota joskus nuorena ja kaikkea blablabla. Niin. Joo, musta on itse asiassa sellainen kuvakin, missä mä tota seison sellaisen Naruto ja Sasuke niinku teekö sellaisen kahden patsaan edessä. Okei. Okay. Sit mä oon siinä sillä lailla. Tuli paljon palautetta, hyviä kommentteja niinku tota yleisesti ihmisiltä, mutta just nämä tunnetut ihmiset tuli tosi paljon. Just niinku aiemmin mainittiin Kleros ja Ibe ja Fabe. Tikstu teki sen ison videon. Joo, se oli se yksi ekoista. Niin joo, joo. Ja monet luulit yli, että se oli joku Tikstun biisi. Joo, siis tosi moni luulit, että se on Tikstun biisi. Joo, siellä oli paljon kommentteja siitä aiheesta, että niinku äijä on vähän muuttunut jotain, että teet sä musaa nykyään. Ja jotain niinku ton tyylistä meininkiä. Se oli jotenkin tosi random silleen. Mä olisin, mitä? Toi on vähän random juttu, että jengi luulee, että se on niinku Tikstun biisi. Mut kai se oli sen, kun se video oli aika iso. Niin, se oli hetken niin. aikaa isompi kuin se alkuperäinen. Kaksi YouTubettaja mun mielestä. Just Tikstu oli, mut sit toi Papana naama oli okay. Tykkäs siitä biisistä. Mä laitoin sille viestiä, että sä oot mun oikeesti. Lapsuuden idoli. Oikeesti? Aijaa. Vastasko se jotain? Joo, vastas, että tosi siisti. Aijaa, aika hauska. Mä siis tykkäsin katsoa kyllä sen videoit joskus skidinä. Niin, okei, okay, joo. Ihan älytöntä silleen, että niin, tommoset niin. ihmiset, ketä niinku on kattonut joskus. Niin sit myös niinku noista räppäreistä, just Ibe Kleros, mitä ollaan sanottu joku 10 kertaa videolla, että oot kuunnellut niiden biisejä, niin hauskaa, että nyt te... sun nimi on sitten niiden tietoisuudessa. Ja on kyllä ihan älytöntä. Ootko sä puhunut niiden kanssa silleen mitään niin kuin DM-eis siis? Mä kysyn tämän jo aikaisemmin vain, niin sä sanoit, että ette ole. En oo, mutta mulla on Iben kanssa tota, mun sillä toisella käyttäjällä. Mulla on pari DM ja ne on jotain sama, millä mä kohdasin sulle vai? Joo, se, sillä käyttäjällä, joo. Niin se on joku pari trolli DM ja sitten Ibe on yhteen ainakin niistä vastannut oikeesti? Jotain. Ai pidetään se sitten, että se ei pääse löytämään, tiedätkö, että se ei saa ikinä tietää. Niin, että kuka on trollaillut sitä. Tai niin. Sitten mulla on kans turistille, mä oon joskus laittanut ihan randomisti vaan, että voiko se lainaa mulle 5 €. Se ei ikinä vastannut siihen. Ai jaa. Onko se jotain muita tommosia vastaavia DM-iä? No mä oon pistänyt Melolle tota... Mä katsoin just äsken hetken aikaa sitten mun IG-DM-iä Melon kanssa. Se ei ikinä vastannut niihin tai nähnyt niitä. Mä olin pistänyt sille tota johonkin storyin vastaukseksi niinku... screenshotin mun PayPal-balanceista, että se oli 0 €. Mä en tiedä miksi yhtään. Mä en muista toi on niin semmonen meemi-juttu, että äijä vaan heittää tää läppää jengille DM-istä, jätsä. Mä oon just trollannut jotain, niin, laittanut niin, jotain niin. tyhmiä juttuja kyllä aika paljon. aika paljon. Kyllä noit varmaan on lisääkin. Kyllä noit varmaan on aika montakin siellä. Et... Mut Melosta puheen ollen, se muuten jakoi sun biisin tänään se storissa. Näitä mä näin sen. Ja se seurasi mua kanssa IG:ssä. Oikeesti? Joo, se seurasi. Kova. Se oli mun mielestä kai eka niinku, vähän isommista artisteista, kun seurasi mua IG:ssä. Se seurasi mua tänään, itse asiassa mä olin menossa Espresso Houseen just juomaan vähän kahvia. Niin... Ai senkaan? Ei, kun yksi. Aa, niin. niin se, mä katsoin mun puhelinta, tai vittu, että Melo ja Pehmo aina just seurasi mua vittu IG:ssä. Oikeesti? Joo, okay. Power couple, tiiätsä? Joo. Alkanut molemmat, tiiätsä? Ne on fiilistellyt yhdessä, tiiätsä sun meininkin. Joo, totta kai. hauska. Mekin on varmaan miettii, että mä pelastan Suomi-rapin tota. Niin, todellakin. Messias. Kyllä. Todellakin, kyllä. Seuraavaksi olisi tällainen. Mä haluaisin käydä sunkaan muutamia just noita baareja läpi tosta biisistä. Elikkä... no käydään oikeastaan koko kertosää, että niinku, vähän niin kuin tälleen barilta, että miten sä oikein niinku lähit työstään tätä biisiä ensinnäkin? Aloitetaan siitä ensimmäisenä. Joo. Miten sä lähit niinku tekemään just tätä biisiä? Kerro siitä päivästä hetkestä. Mä olin tehnyt sen biitin ehkä päivä kaksi sitten ja mulla oli tylsää, niin mä otin jonkun biitin, mikä mä olin tehnyt ja kuuntelin, että tää on ihan jees. Mä en halunnut tehdä teikkä semmoseen Rio-type-biittiin, Babytron-type-biittiin, kun mä olin tehnyt monta kertaa niitä läppiä heittänyt semmosista. Mä otin vaan jonkun glow-biit, että mä okei, tehdään tähän, vai tää oli huono biitti, että tehdään tähän. huono biitti. Siis se on niinku hyvin miksattu biitti, mutta mä en tykännyt siitä. Mä ajattelin, että se on niinku tylsä biitti. Et se on vähän yksinkertainen ja silleen, mutta yksinkertainen on aika hyvä yleensä. On, on. Mut sit mä ajattelin, että se on vähän tylsä biitti, että en mä ehkä tehdä ikinä mitään. Sit mä vaan otin sen ja ideanahan oli siis niinku vaan tehdä lyhyt semmonen kertsin mittainen juttu niinku TikTokkiin. Koska mä olin tehnyt semmosia videoita pari aikaisemminkin niinku ihan vaan huvin vuoksi. Mä tykkään siis tehdä videoita. Tietäjät tietää mun YouTube-kanava, mihin mä oon tehnyt noita videoita. Siellä on aika monta Minecraft-videoa. Joo, siellä on ihan törkeästi Minecraft-videoita ja siellä on tota... Jotkut tietää mun Roblox-core-tutoriaalin, niin...
Jotkut siis... tietää, että tuu ikinä löytää sitä, kun se on poistettu, mutta tota... Okei. Okay. Jotkut no. tietää. Joo, mä en tos tiennytkään oikein. Se, tota tiedän. Mä en oo pelannut Robloxiikin muutenkaan. En mäkään oo pelannut. Kiinnosta. En mäkään oo pelannut Robloxia, mutta se oli sellainen lyhyt juttu, semmonen genre kuin Roblox. Okei. Okay. Siinä tota käytettiin... Vähän... No joo, okei, okay, mä ehkä sanonkaan. Kaikista tota... Niin key pointti siinä oli se, että niissä biiteissä käytettiin tota Seijeiroa etsiä melodiana, että... Jep, se oli niinku Seijeiro veitti ja sit se oli pitchattu tosi korkealle ja sit sitä käytettiin melodiana. Ne oli semmosia... Elikkä se on jotain ihan paskaa, ne siis se oli semmoista läppämusaa. Ei, ei, okei. Okay. Laita tähän tota editointivaiheessa Loon Threat-biisi. L-I-E-U. Silloin nykyään että Spotifys joku 200k tyyliin monthly ja se tekee semmoista niinku... Poppirap, tai poppia ja hyperpop-systeemiä. Se on oikeasti hyvä artisti, mutta se niinku kehitti semmoisen Roblox-core-genren, kun se oli jotain vittu 12 vai 11, kun se oli. Threatissä on joku 1 000 000 soittoa. Et... Se oli kova juttu silloin. Se oli kova ainakin juttu toi silloin. Sun promopuhe siitä kuulosti kyllä ihan, jos se niinku... Joo, se on siellä kuraa. Melodian. Joo, onhan se niinku silleen semi-kuraa, mutta se vaan niinku menee kovaa se biisi. Ne. Okay. Joo, mutta ehkä mä tsekkaan, joo. Se pitää tsekkaa myöhemmin, mutta joo. Sä tiedät sitten, kun sä katot sen, ne. Millaista musaa se on. Oon mä saattanut kuulla, koska kyllähän mulle tulee ihan stikona vastaan meemejä TikTokissa. Mm. Kaikkia tommosia Opium, Roblox, kaikkia tommosia, että Ken Minecraftissa ja Lone Minecraftissa ja... Kartin Minecraftista. Tiedätkö ihan niinku tommosia ihmejuttuja? Niin onko sä ikinä kuullut tota If Looks Could Kill Minecraft-remiksiä? Ei varmaan. No et varmaan, siinä ei ole hirveesti kuunnella. Arvo, mikä on hyvä remiks nyt tällä hetkellä poppaa ne? No. Se, ne kaikki ne... Your Giat to Ohio. Oh my god. I'm your Kaisenat. I'm your Riz. No se on raa hyviä. Mä tallennan ne kaikki. Mä lähetän noita tällaisia mun yhdelle kaverille, koska se vihaa niitä niinku yli kaikesta. Mä lähetän sen niitä TikTokissa niinku 50 päivässä. Joo, sairaan hauskaa. Siis esimerkiksi se, just mä. Yes, I'm your Kaisenat, you're my Ohio, I'm your Sigma, you treat me like a Sigma. Jotain tietysti tollasia niinku, yes I will. Mä en tiedä mikä se biisi, Hotel California tai joku. Niin se on vaihdettu niinku, tietysti just joku, että I'm your Kaisenat, you are my Giatsu, Ohio. Mulla tuli tänään joku tota... Joo, aika vokaa se oli luki. Pitäisikö sun tehdä tota coveri? Joo, joo. Sticking out your gear, you're my Ohio, you're my Sigma. Niin toi on Heiterdi Laila. Eikö niin Heidi Laila, ei Hotel California. Joo, toi on Heiterdi Lailasta. Joo. Siitä Hotel Californiasta on tehty joku. Mä näin tänään jonkun Pierce the Veil tota remiksi ja sit oli toi Radioheadin Creepistä oli tehty kans sellainen totta kai. Niin, okei. Ne on hauskoja. Mun mielestä on joku, koska mä katson ihan vitusti, tiedätkö, kai sä näet ihan vitusti sä videoit, koko AMP, tiedätkö, Phantom Tags, kaikki nää. Ja, niin ne onhan sairaan hauskoja. Mä katson niiden videot paljon, niin en mä tiedä. Se on jotenkin tuommoista nolla kontenttia tollaista, millä vaan pärisee TikTokissa. Mutta niin se, me palataan niihin lyrikoihin. Mistä sulla tuli tää ensimmäinen laini mieleen? En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sanoi, bro, anna sen soida. Mikä tuon jutun idea oli? Mistä sä niinku keksit tuon koko jutun? En mä tiedä, se tuli vaan niinku, se oli vaan... En mä tiedä, siis... Jos mä nyt oikein muistan, niin kun mä rekkasin sitä, niin... Tiedätkö, mä etin jotain flowta siihen ensin sillä lailla, miten kaikki tekee, että sä etit siinä vähän. Sitten mä tuli vaan niinku, koira. Tiedätkö tolleen? Sitten mä en pasko lattialle, niin... Koirat paskoo lattialle, en paskoo lattialle, koska en oo koira. Mut eihän sulla nyt oo hätä. Ei mulla nyt oo hätä, älä huoli. Okay. Mulla on se pussi tossa, jos tarvit. Joo, oliks toi pussi tota läppää varten? Äijällä oli valmiina siellä. Toi oli niin yks Osmo juttu, mut ei vittu. Joo, kyllä. Ei mulla oo koiraa. Mä otin sen ihan vaan tätä varten. Se on ihan hyvä, että sulla on tommosia hyviä juttuja. Joo, eli se oli vähän niinku vahinko vaan, että mä sanoin jotain siihen. Aika usein noi lähtee silleen, että mä sanon jonkun lain, niin silleen jotain vaan. Ja sit mä mietin, että mikä sopii sen lainin niinku baarin kanssa, mikä siihen rimmaa hyvin. Ja sit mä niinku mietin, että miten mä saan tästä jonkun hauskan asiayhteyden. Et mä niinku otan sen riimin ensin, ja sit mä niinku mietin sen asiayhteyden, niin sit se vaan niinku, että koska en oo koira. Sitten mulla tuli heti mieleen, anna sen soida. Ja mä olin silleen, vittu, elastinen.
elastinen, niin. Hetkinen, nyt tästä tulee hyvä baari. Niin, sitten mä olin vaan silleen, että elastinen sano, bro, anna sen soida. Sitten se vaan flowasi silleen hyvin, niin sitten mä vaan sanoin sen. No se vaan tuli niinku se baari. Ei siinä ollut mitään semmoista niinku isompaa kirjoitusta. Tosi monet, kaikki mun biisit on käytännössä tolleen kirjoitettu, että mä vaan pistän mikin päälle, että mä mietin jotain ja heitän siihen jotain. Niin sä punchout line kerrallaan vähän niinku. Joo, mä en osaa freestylaa siis yhtään. Niin, mä oon ihan susi siinä niinku. Mä oon ehkä vaan Suomen huonoin freestylaa. Älkää ikinä pistä niinku mua niinku SM-rappiin. No ehkä, tulee ehkä sun ei tarvi mennä sinne. Ehkä mun ei tarvi mennä, että mä todistaisin. Muut jätkät saa mennä hoitaa sen. Joku, teekö se Masa, niin sehän reenasi, teekö se jotain 7 vuotta. Niin, että se pääsi sinne. Että sen on pakko voittaa, teekö se nyt. No mutta sä sanoit kuitenkin, että sä spittaat yhtä hyvin kuin Kapteeni Uppon alle. Totta. Se oli kyllä, se on ehkä vähän cap. Mä en osaa spittaa yhtään. Mä oon ihan tosi huono freestylaan. Mulla ei tuu silleen niinku flowaa ne yhtään. Että SM-rappissa voisi tulla jo kovaa turpaan. Et mä kyllä tykkään siis katsoa SM-rappia. Se on mun mielestä ihan kiinnostava katsoa sitä, kun ne äijät laukoo siellä. Ja se on ne samat äijät joka vuosi. Ja ne vetää siellä vuodesta toiseen aina. Mm. En mä itse pystyisi ikinä niinku vetään sellaista. Et enkä mä haluukaan oikeastaan. Mä en ikinä yrittänyt opetella freestylaa. Mm. Mä aina vaan tolleen niinku punchaan yhden lainin kerrallaan. Ja sit se vaan tulee, jos tulee. Kyllä. Ja sit joskus tulee silleen, että mä mun kaverin kanssa vaan kirjoitan niinku viesteinä törkeästi jotain tyhmiä laineja. Ja sit mä vaan scrollaan sieltä jotain, niinku, okei, tää oli hauskaa, otetaan toi. Ghostwriteri. Niin on, joo. Niin. Siis se on käytännössä, joo. Niin, kyllä. Yhdessä kirjoitettu, että mä heitän jonkun paskan jutun, sit se heittää siihen jonkun hauskan, se niinku keksii jonkun hauskan, tiedätkö, lainin siihen. Asioita. Se keksii ihan hyvin juttuja. Se on siinä ihan sama biisissä fiittinä Mira. Se seuraava baari on sitten se Kleros-juttu siinä, ja sä sanot siinä justiinsa, että kun Kleros tarvii fiitin ja kyllä mä hoidan. Tai soittaa, tarvii fiitin. Kleros soittaa, että se tarvii fiitin, kyllä mä hoidan. Niin. Niin mistä sitten tää idea tuli? Että miksi just Kleros tarvisi fiitin? Se oli niinku kans ehkä silleen, että kun mulla oli se Anna sen soida, niin sit mulla tuli mieleen kylmä hoida. Niin, joo. Että se niinku rimmaa silleen kivasti. Joo. Ja sit mä mietin, että no mitä mä voisin hoitaa. Sitten voi, että fiitti, no. Teekö se oli semmonen läppä niinku, että eihän Kleros nyt vittu soita mulle oikeesti. Eikö sit tiedä kuka mä oon? Siinä kohtaa. Mut sit mä vaan niinku se oli silleen, että no Kleros on aika iso räppäri, että Kleros soittaa, et sä tarvii fiitin, kyllä mä hoidan. Kyllä mä hoidan. Todellakin. Ja nythän se on kuullut biisiä, tehnyt sen videonkin ja kaikkea, niin ainakin nimi on niinku huulilla tai silleen, että nyt ainakin tietää ja meiningin, niin ehkä sieltä saattaa tulla jotain sitten. Joo, soita mulle. Todellakin. Sitten se olisi hauska, kun teille tulisi joku biisi, ja sitten sä oot niinku silleen, tiedätkö, tää menee vähän BFF-body-meininkiin, mutta silleen manifestoina sen, tiedätkö, silleen. Joo. Niin sitten, että Kleros tarvii fiitin, niin. Totta kai. Ja sitten kun Elastisen kanssa tulee biisi, niin. Se olisi hauska. Mä voin heittää sinne Kleroksen biisissä. Kleros soitti, mä hoidin. Niin, jotain tollasta, niin. Sä aloitat sun verseen tolla. Niin. Niin sit se Kleros soitti. Mä hoidin. Siinä tulee se yhteys siihen. Niin. Mä oon Nero. Kuulitko sä mitä mä just sanoin? Kleros soitti. Mä hoidin. Ihan sairas baari. Come on. Seuraava. On niinku Lukas Leon. Mä oon ihan hyvä poika. Se nyt puhuu kyllä niinku ite itsensä, jos jengi on seurannut pari vuotta sitten tapahtunutta niinku rap-meininkiä. Mut miksi sä päätit käyttää tätä just siinä? Tää on vähän tylsä juttu, kun nämä kaikki lainit on tullut periaatteessa samalla tavalla, mutta Niin, okei. Okay. Ihan hyvä poika, rimmas silleen hyvin siinä, kyllä mä hoidan, ihan hyvä poika. Ja sit, tai mun mielestä mä sanoin poika ensi. Mä sit Lukas Leon juttu. Ja se sanoi, että sä olit ihan hyvä poika siinä, mä sit, ai vittu, tääkin on ihan hauska juttu. Okay, sit mä vaan sanoin sen siihen, on niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Niin, okei. Okay. Sit se vaan niinku toimi, mä pistin sen. Lassi Kuuman, miksi se saa tässä shotteja? No niin, tää nyt oli sit tämmönen isompi kysymys. Ja miksi se on käpy? Mä en tiedä näikö se tätä sen, kun se sanoi sen striimissä, että se haastaa mut oikeuteen. Oikeesti? Joo, se sanoi silleen. Sit mä menin sinne chattiin ja sanoin, että bro, sori. Siis siinä mun SoundCloud-deskissä itse asiassa lukee, että ei ole mikään niinku Lassi Kuulman diss-trackia. Mulla tuli mieleen käpy ja sit mä en keksinyt niinku mitään, mitä mä sanoisin siihen.
Ja sit mä vaan heitin jotain, että niinku, mulla tuli vaan mieleen, että niinku, teksä, mä olin nähnyt jonkun Lassi Kulman TikTokin, teksä, missä tanssii. Sit mulla tuli vaan mieleen, että Lassi Kulman on käpy. Sen ei ollut tarkoitus olla mikään niinku dissaus tai mitään. Ehkä se vähän oli, on se nyt vähän tommonen, tiiäksä, epäreilu sanoa tollasesta äijästä vaan, niinku, että sä oot käpy tai sitä vittu. Niin. On toi vähän epäreilua, mut se vaan tuli ja se jäi siihen biisiin. Ja mä oon ajatellut siitä, tiiäks mitään, että se niinku Lassi Kulman ikinä näkis sitä tai mitään. Mut sen on kuitenkin nähnyt, se on saanut miljoonia näyttökertoja, se on Spotifyssa kuitenkin tullut, niin kyllä se nyt tietenkin menee sen korviin. Joo, tai se mä oon ajatellut, tiiäks alkuun, kun mä tein sen biisin, niin mä silloin ajatellut no mitään. No joo, kyllä. Joo, onkin nyt vähän epäreilu, tiiäks sen selän takana mä sanon tolleen, että se on käppy, mut se vaan tuli jostain se vitun käpy juttu ja sit se vaan jäi siihen biisiin. Mulla... Mut kai sulla on joku diivimpi juttu siihen, että miksi just käpy? Käpy oli niin random juttu jotenkin. Se oli niinku niin semmonen käpy. Se vaan, mä sanoin, että niinku, mä sanoin vaan käpy. En mä tiedä, missä se tuli. Onko se silleen, jos sä hengaat sun friendien kanssa, sit sä oot silleen, vittu tää joku jätkä vaan perseestä, niin oot sä ollut silleen aikaisemmin, että ihan käpy jätkä tai jotain? En, kun siis se vaan tuli niinku, se tuli vaan jostain. Siinä ei, en mä niinku varmaan ikinä sanonut tota sanaa missään kontekstissa. Niin. Silleen niinku muuten kuin, että joskus sanon, että tossa on käpy, että männyn käpy, mutta niin. Mitä mä nyt googlasin, niin käpyhän meinaa, se on vähän niinku silleen, vanha ihminen tai silleen. Teekö semmonen niin, tai äijän käpy? Ei äijän, niin joo, okei. Okay. Teekö se vanha käpy, joo, tiiäks, okay, ei tajuu mistään. Niin, aivan, niin, okei. Niin. Sitähän se periaatteessa tarkoittaa, eihän Lassi nyt oo sellainen, se on nuori äijä. Se on, mitä se on, 05, eikö se oo? En mä, siis 18 se mun mielestä. Mun mielestä se on just 05, mut ei mulla ole Lassia mitään vastaan. Niin, okei. Okay. Mitäs sit, kun sä näit tämän liven, kun se puhuu siitä, että se vie sut oikeuteen tai jotain? Onks tullut jo kiirekuori postilaatikkoon? Ei oo, siis tota, mä menin sinne, mä oikeesti ajattelin, että se on ihan mahdollista, että se voi oikeesti niinku, jos se oikeesti loukkaantui siitä, että se voi niinku tehdä kunnianloukkauksesta syytteen. Ei se välttämättä mene niinku ikinä mihinkään, saa vähän Lassi, mitäs mennä boottiin, vittu? Se pitäis mennä tekemään takaisin, vittu. Koira, vittu sä paskot, vittu lattialle. Mä syön sut, pistän sut kattilalle. Jou, tiedätkö, se pitäis alkaa pitää baareja takaisin. Se on katujen kuningas, vittu. Niin, se on katujen kuningas. Sen pitäis niinku punchback, tiedätkö, sen pitäis tehdä niinku kickback. Sen pitäis tehdä getback, sen pitäis niinku näyttää sen kunniaa. Et mua ei vittu dissata. Ja sen kaverihan sanoo. Katujen kuningas. Siinä striimissä, niin tota vissiin, mä en muista, oliko se siinä oli joku sen kaveri niinku siinä striimissä mukana. Jatkava. Siis striimissä mukana ja mä en muista, oliko se vaan joku äijä chatissa, joka sanoi, että tee diss-trackki takaisin, sun pitää tehdä diss-trackki. Se on sitä rappimeininki. Vähän niin kuin Lukas Leon heitti vähän, tiedätkö, että et Gekko Masa, tiedätkö, ja näin edespäin. Niin Getto Masa meni Jyväskylän tonne kerrostalojen pihalle ja sanoi pojalle, että istu. Tiedätkö, niin kuin toi se meininki, mitä meinaa. Sen pitäisi, Lassin pitää tehdä get back. Niin. Mut sit mä tota... Silloin kuitenkin shaistikin ja kaikkea, tiedätkö. Sitten mä menin sinne chattiin ja olin tiiäksä vähän, mä vähän näytin sitä, että mä oon aika humble äijä. Joo, mä menin sinne chattiin ja sit mä sanoin sille niinku, että sori, että ei oikeesti ollut niinku, mä sanoin sille IGD:n, sori, että ei ollut niinku oikeesti tarkoitus niinku loukata häntä sille, että mä oon ajatellut, että se niinku olisi semmonen asia, että se vois loukata häntä, mut sit se niinku oli vähän niinku siinä se homma, että beef settled. Joo, mun mielestä on myös hyvä silleen, että niinku kun... Että oikeesti käy silleen niinku sanomassa, että hei, et oikeesti anteeksi. Tai niinku silleen niinku pahoittelee silleen, että niinku, kun ei kuitenkaan ole oikeesti mikään tarkoitus kuitenkaan kiusata ketään tai tälleen. Et niinku, ei se ollut. Niin, että se on kuitenkin vaan tuommoista räppiläppää ja näin edespäin. Ja, niin. Se oli ehkä vaan huono vitsi, tiedätkö, sanoa jostain. Sitten mä sanoin sen 2 vai 3 kertaa siinä biisissä. Sillä niinku niin sä vedät 3 kertaa sen, että käpy. Käpy. Jos mä olisin Kulman, mäkin olisin käpy ja se on käpy. Tiedätkö näin? Joo. Jos mä olisin Kulman, mäkin olisin käpy. Mutta mä kyllä oon ehkä vähän käpy, jos nyt miettii sitä, että mä en osaa vittu mennä täällä stadissa noilla julkisilla. Niin. En sit tiedä, että kuka meistä oikeesti on se käpy. Niin, mä en tiedä, jos Lassi tulisi kaupunkiin, kyllä se kulkisi vaan taksilla. Et... Niin, mä oon ehkä broke. No ei, läpä. Läpä ei. Ton jälkeen tulee se Teurastaja 64 läppä. Se oli ihan sairaan hauska, koska kuitenkin Justimus Films ja tää meininki on ollut silleen iso osa meidän lapsuutta. Ja me juodaan ES-läniteetään koko yö, mikropizza ja hodari, ei mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat. Lähdekö syömään? Ei pysty, meillä on lanit. Tiedätkö, tää meininki oli niin iso juttu meidän lapsuutta, niin toi oli myös hauska, mikä niinku pisti nauraa. Ja...
Just siis tosi monet muutkin, siis. Mutta toi niinku varsinkin oli myös semmoinen, että se oli oikeasti iso juttu mulle. Mä oon kuunnellut tosi paljon Teurastajan ja Killer Massa. Killer Massa 69 ja Teurastaja 64 näki auringonvalos myös muu. Ei vittu, miten se meni. Näki auringonvalon viimeksi vuosi 94. Joo, tolleen se meni. Vittu, mä enää ei oikein muista, mutta lanit on semmoinen, mikä on jäänyt selkärankaan, tiedätkö? Joo, joo. Ja näin, niin se oli kyllä hullu, mutta... Se on kyllä ihan sairas oikeasti. Siis Justimus Films muutenkin niin kuin iso juttu mulle. Mä oon tosi pitkään ollut niiden fani. Ne on niin kuin varmaan mun lempi Suomi-tube-kanava. Niin joo, ne on hullu. Ne on sairaita. Se vaan tuli mulle mieleen, tiiäks, siinä heittää jotain Justimus Films. No se on just semmoista meemihköä ja siihen pystyy monet tarttumaan. Ja jengi tietää sen. Jos sä heität jotain semmoista läppää, mikä aukeaa jollekin pienelle... Driner Opium jengille. Joo, varmasti niinku jengi jotkut ymmärtää sen, mutta kun sä heität läppää, joka niinku on tuollaista populaarikulttuuria, niinku oikeasti isoa niinku niin. Silleen tunnettua juttua, niin jengi tarttuu siihen. Esimerkiksi tää Elastin Anasen Soida, tiedätkö, tää meininki. Jep. Ja niinku näin edespäin. Se on varmaan tosi iso syy, miksi se biisi on oikeasti niinku hitannut silleen. Jos sä heittäisit vaan läppää, että mä näen Cemeteryn jossain ja niin sit niinku 10 ihmistä tietää Suomessa niinku Cemetery, tiedätkö, tyylisiä äijä. Niin. Tai just joku Cartier Guard. Tai joku tälleen näin, niin tiedätkö, niinku, jos sä heität läppää jotain niin sellaista, niin ei. Jos mä olin silleen, että näin Cemetery, mä poltin sen kanssa rööki, niin ei kukaan vittu tajua sitä juttua. Niin, niin sen tietää 20 ihmistä jossain just TikTokissa. Sitten sä shoutouttaat sun broidi Jannenkin siinä. Ja sitten tota siellä on itse asiassa viimeinen baari muuten siinä biisissä. Mikä niinku, mitä sulla tapahtuisi aivoissa siinä? Ai se Aku, Iines ja Aku. Niin, että tämä ei mennyt käynyt oikein. Kun sä lakasit siihen. Mä mietin tosi pitkään siihen jotain silleen hauskaa. Mulla tuli vaan niinku se, mä ja mun shorty ollaan kuin Iines ja Aku vai miten se meni. Mä en edes muista vittu niitä mun omia juttuja. Mutta sit mulla niinku vaan tiiäks se löi tyhjää. Sit mä en vaan jaksanut tehdä siihen mitään. Sit mä vaan olin silleen, että vittu, sininen hattu. Niin. Ei vaan keksinyt enää mitään, niin sanotaan, että jotain ja annetaan asian olla, että sillä mitä väliä oikeastaan siinä kohtaa, kun se on yksi baari, niin mitä väliä. Sit lähteekin huukki perään. Ja... Joo. Se oli ehkä itselle ainoa ehkä semmoinen, niin kuin, että mä olin silleen, vakku, sä olisit keksinyt vielä yhden tohon, koska siinä oli jotenkin silleen, että... Olisit ihan silleen, voinut heittää. Vittu, kun ei, silleen, kun ei keksi jotain, niin mä olin silleen, vakku, olisit heittinyt yhden vielä, että sä jotenkin... Mä ymmärrän meemin mielessä, että se oli hauska, mutta mä olin silleen, vakku, olisit heittinyt yhden vielä, yksi vielä olisi. Totta kai, jos se esim. Olisi silleen tosissaan tehty biisi, niin totta kai mä olisin heittänyt siihen silleen just jonkun jutun, mutta ei vaan tullut mitään silleen nopeasti. Kyllä. Kun mähän siis äänitin ton jossain tunnissa ehkä koko yhteensä koko setin. Niin ei siinä ei vaan tullut mitään, niin sitten mä vaan sanoin jotain ja mä halusin lyödä sen tekstin purkkiin sen biisin ja pistää SoundCloudiin tyylisesti. Kyllä mä ymmärrän. Äkkiä vaan jotain ja sit antaa olla. Joo. Miten sit, mä en muista käytiinkö me tätä vielä missään vaiheessa, mut mistä tää niinku tää koiran musiikin tekeminen lähti? Me ei tarvitse mun mielestä käydä tätä missään vaiheessa. Joo, ei. No siis se eka juttu oli, se eka biisi, se on se diss-trackki. Ja siis se oli niinku yhdet semmonen tanskalainen räppäri kuin 800 Points. Mä en tiedä, etteikö se Lunchboxia, niinku New Jazz jutut? Tiedän New Jazz-meininkiä näin, mutta en tiedä kuka tää on tää. Joo, no Lunchbox teki sen niinku albumin New Jazz. New Jazz. Ja toi Amir Prod on niinku vähän niinku vissiin se, joka on niinku keksinyt sen New Jazz-soundi. Se oli niinku ekoi niitä, ketkä teki. Ei oo eka. Mä en oo ihan siis, mä en nyt sano, että tää on joku faktatieto, mutta mun mielestä se on niinku eka brodi, joka keksi niinku sen soundi. Ja sit 800 Points on sellainen underground-räppäri, joka niinku on tehnyt ton Amirin kanssa tosi paljon biisejä. Se on varmaan mun lempiräppäri siis niinku helposti. Ja tota se on semmonen, onkohan se 17 just tyyliin täytti. Ja se tiiäks heittää sellaista... This Mac 11, turn you upside down juttuja, tiiäks, se on niinku tanskalainen 17V-äijä. Se heittää tommoset cap rap juttuja, mut... Ootko sä nähnyt sen Atlanta Kid, se 60 Miles? Joo, siis ai. Mitä vittua oikeesti. Se oli hauska. Tai mä olin silleen, juu, tiiäks, sä äijä on 9 vuotta. Sä oot joku 6. Tai 60 Miles, we turn him down. Ei, mitä sanoo jotain? Se sanoo vissiin, että niinku 12 behind me, we gonna do 60 miles. Mä
ei pyörällä pääse noin kovaa. Sulla ei yletä jalat sinne niin polkimiin. Silleen sulla on kolmipyöräinen pyörä, tai siis pyörä, missä on apupyörät. Ja sen verran sanoo, että mä pyörän 60 miles per hour, tiedätkö? Atlanta lapset on built different, no erilaisia. Niin. Kun mä olin 6-vuotias, niin mä en vittu tiennyt, mikä on niinku SRT. Niin, no eps. Pro ei jengi tiennyt, mikä on Fordi silloin, tiedätkö? Niin, 800 points ja ne, niin ne on vähän niinku puskenosta soundia eniten. Sitten on tota se yksi TikTok-soundi, mikä on just, se on niinku varmaan tiedetyin niinku New Jazz niinku sellainen biisi vissiin. Se on Hakon se Listen. Vai onko se Hakon Egotistical? Siinä on 800 points feature. Ja se on niinku tosi suosittu soundi TikTokissa. Okei. Okay. Toi nimeä mä en muista, mutta oon mä varmaan kuullut sen. Joo, sä oot varmasti, ihan varmasti oot kuullut siis sen biisin. Mulla tosi paljon vastaan kaikkea New Jazz soundia, tiedätkö? Dom Corleo beats, kaikki tää meininki, tiedätkö? Joo, niin se... Se on, niin siinä on 800 points feature siinä biisissä. Se on tosi suosittu TikTokissa. Mut just toi Amir ja toi 800 points, niin ne on niinku silleen, että se inspiroi aika paljon mua toi 800. Niin ei käynyt niin, niin se oli vähän semmoinen biisi, että mä testasin niinku vähän sen flowta siinä silleen. Mm. Niinku miten se niinku flowaa, tiiäks, biisissä. Niinku kans yritin niinku vähän tehdä samantyylistä vocal presettiä siinä samalla. Ja sit mä niinku tein sen distrakin. Niin sit mä vaan niinku ajattelin, että no vois tehdä nyt lisääkin, kun mun kaverit just sanoi, että se on hyvä biisi. Ja sit mä oon, no vittu, tehdään sit vähän lisää suomeksi näitä biisejä. Yeah. Ja sit mä vaan tein silloin, kun oli tylsää, niin yleensä tuli vaan tehty. Eikö semmosen räppäri kuin Hard Rock? Tiedän, joo. Se on... Se ei ole Opiumis, mutta se on niinku Opium Affiliate. Se on niinku se on siinä YSL-levyskin mukana. Joo, se, ja sitten sitä mietitään. Eiku Älyks-levy siis. Älyks-levy, niin, joo. Niin, tiedän, niin sitähän mietitään silleen just, että niinku se voisi olla seuraava, teikö se kartisain artista. Niin, joo. Sitä olisi mielisin se Opium Affiliate. Joo. Niin Hard Rock, mulla on sellainen, mä tein tosi paljon semmosia biittejä, semmosia, teikö se kuin Hard Rockilla se, missä se Deftones sample ja sit siinä on se CTM 808 ja se, tiedätkö, se brrrr 808, kyllä sä tiedät sen. Siis mä oon kuullut se Hard Rock jotain biisiä, mutta mä en oo niin kuunnellut niitä sillä, että mä tietäisin mitään nimeltä tai mitään. Mutta mä tiedän kyllä, kuka se äijä on ja että se on Open Affiliate, se oli sillä älyksin levyys mukana ja tää meininki. No, siitä tuli semmonen TikTok-soundi siitä biitistä. Niin siinä on toi CTM 808 ja se semmonen yksinkertainen bounce ja semmonen metallisample. Niin mä tein niinku pari semmoista biisiä, biittiä kans ja sit... Mä heitin niinku niihin suomeksi jotain, koska mä ajattelin, että noin suomeksi on varmaan kauhean moni tehnyt tällaisia. Mä ajattelin, että se voisi olla hauskaa tehdä tommonen. Ja sit mä testasin siinä semmoista uutta vocal presettiä, mikä oli niinku Deftones vocal presetin mukaan tehty. Tai mä niinku katoin semmoisen mixing videon, missä ne miksas niinku samantyylisesti kuin Deftones. Ja sit mä niinku käytin sitä, että mun mielestä se oli silleen ihan hauska idea. Mä tykkään siitä presetistä. Mä käytän tosi paljon silleen, että mä teen itse presetteissä, mä käytän niitä. Mä en käytä silleen muitten presettejä, mutta sitten mä niinku teen itse, tiiäks, vocal mixing presettejä ja sitten. Tosi monesti niinku, mulla on eri musiikin tyyleihin niinku erilainen. Et mulla on just toi, mikä mulla on tossa kävyssä, niin siihen on, siihen tyyppiseen musaan on se just se oma presetti ja tälleen. Mut se on se ei käynyt niin, niin se oli eka, sit mä rupesin tekemään niitä biisejä muutamia, kun jengi sanoi, että ne on ihan hyviä, niin miksei. Todellakin, kyllä. Miksei. Toi on hauska, mutta pakko vielä nopeasti, ei tarvitse mennä tähän hirveän pitkälle, mutta sä varmasti kuuntelet, kun sä oot dropannut näitä kaikkia nimiä, sä kuuntelet ihan varmasti Weiland. Mä en itse asiassa kuuntele Weilandia. En kuuntele. Mä kuuntelen Kenny ja Rinoa niin. Summersia. Mä en kuuntele Weilandia. Mä en ikinä ole tykännyt sen musasta. Okay. Mä en tiedä miksi, mutta mä en vaan tykkää sen musasta. Muutama baari mä haluan käydä vielä läpi. Elikkä siis sä oot soittanut Tiihoselle biisin mukaan. Onks tää totta? Niin. Onko puhelua lähtenyt Jare Henrik Tiihoselle? Chiikki soitti, älä luovuta. Se sanoi mulle, älä... Ei, mitä se mä vittu sanoin? Broidi, älä luovuta. Soitin Tiihoselle, Chiikki sanoi, älä luovuta. Ei oo kyllä tullut soiteltua. Cap rapper. Mä oon cap rapperi, se on kyllä totta, että tota... Mut ehkä se jossain sanoo, kun se on yksi himassa... Himassa, niin se sanoo siellä, että koira älä luovuta, että. Se kuulittaa, se näki TikTokista on ja. Se rukoilee, sillä on teki semmonen alttari sen sängyn vieressä, missä on musta kuva ja se rukoilee, älä ikinä luovuta. Joo. Sä menet ylös. Joo.
Fabe sanoi mulle, että toi biisi menee top 1. Se menee, joo. Toi ei ollut cap. Se sanoi mulle tolleen. Missä sano? TikTok DMissä sanoi, että oikeesti? Toi menee top 5 tai top 1. TikTok DM. Bro, kuka vittu käyttää? Mä painan, teekö kun sä olet TikTokissa? Teekö kun sä olet TikTokissa painaa silleen sitä, että se lähtee ne waving emoja? Joo. Mä painoin sitä Fabelle ja sitten, no mä tein silleen Kleroksellekin, mutta se ei vastannut mitään. Siis, ja Fabe vastasi sulle vai? Fabe vastasi, joo. Sitten okay. Se lähti mulle, teekö sä niinku slaarisi sen DM. Muskleemoja. Mä pistin sille jotain just, se kysyi, että toi biisi menee kovaa, sano tolleen tai jotain. Sitten mä olin silleen, jep, se on nyt niinku, mitä se oli, top 50 silloin tai jotain. Niin, kyllä. Sitten se oli silleen, että kuuntele, se sanoi, että toi menee top 5 tai top 1, ja mä sanoin, että ei se varmaan. En mä ei, usko siis, ite. Siis tossa on niinku nyt semmonen momentum meneillään, kun vielä tiedät sä, jengi luo näitä videot koko ajan, tiedät sä, ja siellä on monia videoita, missä on satoja tuhansia katsojia. Se on totta. Niin kyllä jengi niinku varmasti saa sen sinne ylös, tiedät sä. Se on nyt jotain 24 vissiin. Joo, se oli nyt 24, joo nyt. Niin kyllä se varmaan nousee hyvin siitä päästä, vielä, mutta mä en usko, että se on niinku top 5, kun se on, pitää olla se 100 k päivässä, se on aika paljon. Se on tosi ihan. Se on sama, mitä siinä tuli niinku viikossa. Niin, se on tai tosi, ei kuin parissa päivässä, mutta kuitenkin siis silleen, niinku, että ei, se ei vaan niinku riitä ihan. Niin. Olisihan se cool, että olisi niinku, tiedätkö sä, listat uusiksi Jyrki Sukula. Toi on hyvä muuten TV-formaatti. Moni ei tiedä tota läppää, mutta toi on sellainen, meillä on sellainen tota, sellainen meemikuva, mikä me tehtiin just, että jotkut ehkä tietää Motimaa Minecraft-serverin. Jotkut tietää, jotkut ei tiedä. Ja siellä oli tossa sellainen parkouri joskus. Ja tota, me löydettiin siihen semmonen juttu, millä sinne niinku pystyi tekemään. Siinä oli semmonen lista, niinku, että kellä on nopein aika. Keksittiin semmoinen metodi, millä siihen sai niinku muutaman sekunnin ajan, tiedäksä, vedettyä. Sitten me vedettiin listat uusiksi, vedettiin, tiedäksä, otettiin vitun monta käyttäjää ja vedettiin se vaan se top 10 lista täyteen meidän omiin käyttäjiin vaan. Et merkkaas niinku reviiriin, tiedäksä. Niin, tiedäksä, listat uusiksi. Koira merkkaa vähän niinku reviiriin. Joo, ja sitten me tehtiin semmoinen kuva, miksi se oli, tiedäksä, Jyrki Sukula, ja sitten siinä editoitiin niinku listat uusiksi Jyrki Sukula. Lähetettiin se sinne servulle sillä lailla, ottakaa siitä. Joo. Tää on käytännössä yhtä paha kuin tiiäksä jossain Chicagossa, tiiäksä joku gang warit, niin tää on niinku sitä. Niin. Tää on niinku yhtä vaikuttavaa kuin murhaaminen, ihmisten oikea niin, tappaminen. Niin, ja tästä, mä en oo cap-räppäri, mä räppään näistä asioista, mä sanon, että tiiäksä mä oon niinku Minecraft-dilla. Tää seuraava baari, missä mä haluan puhua, tää on hauska, mutta tässä on niinku oikeesti vitun hyvä niinku sanomakin myös. Elikkä tää menee näin. Kun mä näin Jari Sillanpää, mä pistin Sillanpäätä sillan alle. Me voidaan nyt niin kun oikeasti kaikki nämä jutut, mitä nyt on niin kun Ilta-Sanomissa ja mediassa nähty kyseisestä henkilöstä viime aikoina, niin kun me voidaan näyttää isoa keskaria niin kun hänelle, tiedätkö? Niin, tää oli mun mielestä tosi hauska myös silleen, että niin kun pistetään vähän Jarin päätä sillan alle, tiedätkö? Joo. Koska silleen, niin kun, jos on niin kun, tai kun on nyt tapahtunut siis tällaista niin kun, mä en nyt tiedä, mikä se oikea sana sille on. Juttuja just. Juttuja. Niin oikeesti sä et ansaitse silloin mitään hyvää. Niin tota. Joo, se tota juttu tulee Miralla, joka on siis se toinen henkilö, kenen kanssa mä teen biisejä. Just se ihan sama biisi. Ja nyt on itse asiassa tulossa Jänis, missä on Mira fiitti. Jotkut ehkä tietää TikTokista sen Jänis-snippetin, niin se on siinä mukana. Oliko se joka menee tota tälleen näin, tämä kirjoitin tänne. Ei kun se on toinen biisi, se kaikki on nyt ohi. Se oli vitu hyvä. Se kaikki on nyt ohi. Joo, se on Luovutan. Se on eri biisi. Mulla on tulossa Jänis biisi ensi viikolla pihalle. Joo. Sieltä tähän haastiksen loppuun, tiedätkö? Ne, ketkä katsoo loppuun, niin ne tietää, että se tulee ensi viikolla. Kommentoikaa tähän väliin. Jänis pomppii, jos te olette päässyt tähän asteen videota. Jatka. Joo, niin se on sen yhdestä semmoisesta random freestyle-jutusta, mitä ollaan tehty, siis molemmat ollaan tehty semmosia läppävideoita. Ja silloin se on heittänyt jonkun, se oli joku Jari Sillanpää juttu just, että se oli joku puukko jotain Jari Sillanpää. Se heitti jonkun tommosen läpän, jonkun laini. Se oli mun mielestä hyvä, niin sit mä olin silleen, mun tuli se mieleen niin kuin siinä, että se on Jari Sillanpää. Sit mä olin silleen, että Jari Sillanpää sillan alle. Mun mielestä ihan hauska juttu, sit mä olen heitin sen siihen. Totta kai Jari Sillanpäätä voi dissaa, jos haluaa. Mennään vaan, mä katson nopeasti vaan täältä muutama
muutama vielä, kun alkaa ostus on se aika loppuun. Niin. Vittu, sulla on paljon noita juttuja. Mulla on täällä vitusti, kato. Sulla on törkeästi. Tää on kyllä paras haastattelu, missä mä oon ikinä ollut. Oikeesti? Joo, hieno, helposti. Hienoa, siis, hienoa. No Nardwar-jutut, siis mä arvostan Nardwaria kanssa tosi paljon. Mm. Se on niinku yksi mun lempi niinku juttuja kattoo, että se musaan liittyvää. Mm. Se haastiksi. Niin toi oli kyllä ihan älytön, miten vittu sä oot löytänyt. Mun pitää kyllä nyt kaivaa mun kaikki kaverit läpi, että kuka on vittu näitä juttuja on kertonut. Sä saat koodailla ympäri maailmaa sitten. Koska mä voin näyttää yhden jutun. Oikeesti se on joltain jenkkikaverilta varmaan. Kato, kato, kato. Kun mä menen tänne mun DM-eihin, niin katoppa. Täällä on niinku... Ei, sä oot... Eikä, sä oot pistänyt vittu ihan kaikille. No, no mut... Ei ne turhaan kutsu mua Nardwariksi, tiiäks? Ei ne turhaan vissiin kutsu mua Nardwariksi. Et mulla pitää... Mulla on linkkejä, tiiäks? Mulla on liikkereit tässä kenes myös ympäri maailmaa tästä tapauksesta, tiiäks? Tämmönen biisi kuin Bag Chaser. Viisi. Mä en tiedä, missä joo. Mikä meininki tää on? Bag Chaser. Se on Visin biisi. Mä tein sen tosi kanssa tosi paljon musaa silloin, kun se niinku rupes tekemään ite just musaa. Se tuli kysyä mut featureen ja mä olin silleen, että no vittu, läpällä vois vetää. Ja sit me vaan niinku tehtiin musiikki. Se kehittyi yhdessä vaiheessa silleen tosi nopeasti. Oli aluksi vähän silleen ei niin hyvä, mut sit se tuli tosi paljon hyviä biisejä mun mielestä. Sit mä vaan rupesin tekemään sen kanssa biisejä. Ja sit se teki sen Bag Chaser -biisi, joka niinku... Se pop-offas tosi kovaa niin kuin undergroundissa hetken aikaa. Ei nyt silleen mitenkään laajaskaalalla yhtään, ei niin kuin mikään Ken Carson underground, vaan teekö semmonen vielä siitä niin kuin pari astet pienempi. Silleen tosi moni ties sen biisin, tykkäs siitä biisistä. Ja sit se teki siitä sen remixin. Ja sit se kysyi mua siihen mukaan ja mä olin, että totta kai. Se mun versio on siinä ihan kammottavan paska. Ei saa haittaa. Mut sä oot kuitenkin siinä biisillä mukana. Se siinä. On siinähän on, mä en nyt tiedä kuinka paljon lukuja siinä on, mutta siinä on tosi paljon. On siinä aika hyviä. Biisejä, että niinku satoi tuhansia kuitenkin. Ja joo, se on... Englanninkielinen biisi. Joo, se on niinku varmaan... Joo, se on kyllä ihan hyvä biisi. Mä tykkään kyllä Bag Chaserissa, se on ihan hyvä. Mä en vaan tykkää mun omasta versestä yhtään siinä. Oikeesti, okei. Okay. En mä yhtään tykkää siitä. Tää on vaan hauska, joskus sä koodasit mulle joskus. Mä kattelin meidän vanhoja viesteitä läpi ja sä koodasit mulle joskus. Joku vuosi sitten varmaan, että hei, että mä hyppäsin tämmöiseen biisiin mukaan, että tsekkaan tää. Ja mä en edes muista tota, että mä olisin laittanut tollaan. Sä laitot sen DMs, joo. Mä katsoin niitä läpi kaikkia. Just niitä linkkejä, missä luki se luuri, viiva, kiik, kautta, SoundCloud. Täällä on joku kommentoinut TikTokissa näin. Näen melkein joka päivä tätä räppäri Jyväskylässä, kun se opiskelee samassa paikassa kuin mä. Please tagää mut johonkin. Se on kommentoinut jonkun toisen tyypin videoon, joka on tehnyt sun soundiin. Niinku. Siis Jyväskylässä? Joo. Siis mä mietin, että... Sä oot kuitenkin Tampereella, sä asut sieltä kaikkea. Miksi tää ei kommentoi jotain Jyväskylän meininkiä? Se käppää, koska mä en ole Jyväskylästä. Mä en ole ikinä, tai oon mä ikinä käynyt Jyväskylässä, mutta mä en ole niinku pitkään aikaan käynyt edes siellä. Se niinku sekoitti sut ja Gettomasan. Siis se on ihan mahdollista. Siis sekin on ihan mahdollista. Pari viimeistä kysymystä pitää käydä tosi nopeasti, koska aika loppuu. Mutta sä oot tehnyt kuitenkin musiikkia monta vuotta, ja sulla on sun toisilla musiikkiprojekteilla on miljoonia kuunteluita tuolla SoundCloudista ja näin edespäin. Onko sulla ikinä ollut semmoista tilannetta kadulla, että joku on ollut silleen moi koira tai moi tää X toinen nimi tai näin edespäin? Onko kukaan ikinä tullut pyytämään sulta kuvaa tai muuten fanittamaan tai jotain? Että äijä tekee meininkiä vittu. Ei ikinä. Okay. Mä en koskaan tunnistettu missään. Tai ainoastaan blogfesteillä. Niin se juttelin sen kanssa. Niin se on se. Joo. Just tää henkilö, kenen kanssa tulee beefiä siis. Beefiä, niin. Me ollaan ihan frendejä nykyään. Mutta ootteko te niinku hengailu sen jälkeen sitten vai? Ei me olla silleen hengailtu ikinä, mut me ollaan pelattu nyt tässä hetki vähän aikaa sitten just Minecraftia. Niin. Okei, hauska. Meillä on semmonen, tai sillä on sellainen, toi... Taas pitää biippaa nimi. Joo. Älä sano nimeä enää. Aivan, sorry. Joo. Niin silloin sillä on Minecraft-serveri, missä me pelataan porukalla. Okei, niin. Mennään video viimeisen kysymyksen pari, ja tää on tällainen, että mitä sä oot oikein pläänäillyt koiran tulevaisuudelle? No, mulla ensi viikolla droppaa just se uusi biisi, Janis feat. Mira. Ja no totta kai mä tiedostan sen tosi niin kuin oikeesti, että voi olla että, niin kuin tässä, että se on yksi biisi, mikä poppaa, that's it. Mut jos se ei jää siihen, jos porukka tykkää sit musta, mitä mä droppaan sen jälkeen, niin sit se voi, niin kuin, mä voin tehdä tätäkin, että... Miksei? Jos se toimii, niin se toimii. Ja
tarkoituksena on siis vaan droppaa lisää musaa, ei siinä ole niinku mitään. Mm. Olisi siisti saada jotain featureita mukaan tälleen. Täällä on mainittu muutama Kleros ja Ibe ja... Niin, niin, totta kai. Näin. Ne voi laittaa kaikki koodiin, tehdä joku hullu cypheri. Tixtuu voisi hyppää johonkin. Tixtuukin voisi hoppaa, joo. Tiihonen voisi tulla teeksi niin, takaisin. Niin, Tiihonen, joo, joo. Se voisi tulla tehdä comebackin, joo, koiran kaa fiitti. Voisit heittää vielä pari keikkaa sit mun kanssa. Ja... Joo, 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 todellakin. Tonne koirakennelille ja joo, joo. Tampereen koirakennelille. Joo, otetaan vaikka Nokia-areenallekin semmoinen perussetti, niin. Että se voisi olla ihan hyvä. Ja otetaan niitä pusseja mukaan. Joo, paskapusseja pitää olla kyllä matkassa. Jos pahingossa nyt pääsee sitten lattialle, niin siitä voi keräillä sitten niitä. Tällä videon loppuun haluatko sanoa sun kuuntelijoille, seuraajille jotain moroja ja heipandeivat ja... ei kai tässä. Mikä heipandeivat? Moi äiti ja iskä. Ja sit varmaan sen, että... Niin. Mä teen tätä rappia silleen mitä mä teen ja... En oo mikään aito gangsteri, että... Turha ajatella edes sellaista. Mä en yritä esittää edes sellaista, joten älkää ottako semmoista kuvaa ikinä. Todellakin. Kyllä. Mahtavaa. Se ei ollut heipandeipat, vaan heipodeit mun piti sanoa. Joo, heipandeipat on ehkä sun uusi juttu. Niin, sanotaan aina tolleen. Se on ehkä nyt mun uusi wave. Tuhma vaihtuu ja BNB-meininki vaihtuu. Heipandeipat. Mut hei, ei mitään. Kiitoksia kaikille, jotka on päässyt tähän asti videota. Kommentoikaa tähän alas. Se olisi joku jänispomppi, vai mitä mä sanoisin oikeastaan. Joo, jänispomppi. Et kommentoikaa se, jos te olette päässyt tähän asti videota. Ja kiitoksia äijälle, että lähdetään videon messiin. Ja ei mitään. Hei, seurakkaa meitä molempia IG:ssä, TikTokissa ja kaikkialla. Mä laitan linkit tonne alas. Ottakaa biisi haltuun tulevana perjantaina, kun se tulee ulos. Ja ei mitään. Me nähdään ensi videon parissa. Ja se on moi.